Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Jos sä tykkäät tästä jaksosta, ihmeessä laita videolle peukku. Ja jos et saa vielä subannut mun kanavaa, niin subaa kanava ja laita notificationit päälle, niin sä et missaa seuraavia jaksoja ja kerro tästä sun kaverelles. Tällä hetkellä mun kilpailukauden ajan mun kehorakennuskoulu on -50%. Jos sua itseään kiinnostaa oppia enemmän treenaamisesta ja ravinnosta ja sä haluat itseesi kerätä lisää tietoa sen sijaan, että sä mahdollisesti maksaisit toisille ihmisille koko ajan rahaa, että he valmentavat sua, niin mä suosittelen kehorakennuskoulua. Mun kehorakennuskoulussa mä olen sun opettaja, en sinun valmentaja. Sä et ole minun valmennettava, vaan sinä olet minun oppilas. Ja mun velvollisuus on jakaa kaikki tämä tieto sinulle. Sä voit käydä kehorakennuskoulua täysin omaan vauhtiin. Opintoluennot tapahtuvat videoselityksinä, eli sun ei tarvitse lukea mitään järkyttävän suuria kirjoja oppiaksesi, vaan ainut mitä sun täytyy tehdä on laittaa video päälle, kuunnella mitä mä sulle kerron ja ottaa muistinpanoja ylös ja sisäistää se kaikki tieto. Mä itse suosittelen, että kehorakennuskoulua sä käyt 15-30 minuuttia päivässä maksimissa läpi. Koska sitä tietoa noista opintoluennoista tulee erittäin kovaan vauhtiin ja se on kaikista parasta käydä pieni määrä opintoa kerralla läpi, jotta sä pystyt sisäistämään sen tiedon. Kehorakennuskoulussa mä kerron sulle kaiken, mitä on proteiinit, mitä on hiilihydraatit, mitä on rasva, mitä lihaksia ylipäätään sun keossa on, koska sekin on aika tärkeä ja oleellinen tieto, että sä ylipäätään tiedät, että mitä lihaksia sun keossa on ja kuinka niitä aktivoidaan kuntosalilla. Mä opetan sulle kehorakennuskoulussa, miten sä voit luoda sun oman ruokavalion, miten sä luot sun oman treeniohjelman, lisäravinteet, miten sä poseeraat, jos sä haluat ottaa vaikka kuvia itsestäsi, tai jos sä haluat vaikka nousta kehorakennuslavalle asti. Kehorakennuskoulu sopii siis ihan kaikille ihmisille. Aloittelijoille, jotka eivät tiedä lajista mitään, sekä niille ihmisille, jotka ovat tehneet tätä hommaa mahdollisesti 10 vuotta, mutta haluavat viedä tietotaitonsa sekä fysiikkansa seuraavalle tasolle, sekä mahdollisesti kilpailla tai jopa tehdä tästä itselleen ammatin. Eli kehorakennuskoulussa mä en pelkästään opeta sua, miten sä pystyt valmentamaan itse itseäsi ja seuraamaan sun kehitystä ja tehdä muutoksia sun treeniohjelmiin, ruokavalioihin, sun muihin suunnitelmiin, vaan mä opetan sulle myöskin sen, miten sä voit valmentaa muita ihmisiä ja miten sä voit tehdä kehorakennuksesta ja valmentamisesta itsellesi ammatin ja sä voit esimerkiksi minun lailla valmentaa muita ihmisiä jopa toiselta puolelta planeettaa internetin välityksellä. Eli jos sä olet intohimoinen ihminen treenaamiseen ja ruokailuun liittyen, tervetuloa mun oppilaaksi. Meillä on myöskin Telegram-ryhmä kehorakennuskoululaisille, jossa oppilaat pääsevät kysymään minulta heidän opettajaltaan mitä tahansa tarvittavaa tietoa kehorakennukseen liittyen. Esimerkiksi, hei Timo, tässä on mun ruokavalio sekä treeniohjelma. Mitä muutoksia mun kannattaa tehdä, kun lähtötilanne on tämä ja mä yritän päästä tänne? Tai jos sä tarvitset apua poseraamisessa, tai sulla tulee ylipäätään mitään tähän lajiin liittyvää kysyttävää, niin siellä Telegram-ryhmässä sä pystyt olla suoraan yhteydessä minuun, sekä mikä parasta, sä näet mitä muut oppilaat kysyvät minulta, ja sä pystyt mahdollisesti oppia lisää heidän kysymysten kautta, koska joku toinen ihminen voi mahdollisesti kysyä sellaisen kysymyksen minulta, jota sä et itse edes ajattelisi, mutta sitten kun sä kuulet kysymyksen ja minun vastauksen heidän kysymykseen, niin sä opit myöskin heidän perspektiivin kautta. Pidemmittä puheitta, tervetuloa mun oppilaaksi kehorakennuskouluun ja nähdään podcastin parissa. Start recording and now we are live, okay. Joo, jakso numero 46, eikö niin? Joo, taitaa olla, joo. Joo, mutta olin just sanonut tuossa ennen kuin aloitettiin nauhoittaa, että eilen oli täällä Brasilian ystävänpäivä. Dia de namorada. Elikkä käytiin syömässä ja rehellisesti sanottuna mä söin liikaa. Mä kisojen jälkeen söin, niin mä söin vielä eilen. Mä oon syönyt vähän liikaa kyllä nyt, että ehkä vähän pieni setback tuli ehkä tuohon kuntoon, mutta on tässä nyt niin kuin vähän vajaa 4 viikkoa aikaa vielä kuitenkin kiristää. Eikä mun ole pakko mennä noihin kisoihin, jos tulee komplikaatioita. Sitäkin mä mietin tuossa justiinsa, että mitäs jos mä hyppäisin
hetkeksi vaikka kuurilta pois, tai niin kuin kävisi pelkällä testolla vaan, ja pitäisi sitä kireyttä ja pikkuhiljaa kiristelisin, ja sitten menisin vaikka niin kuin syys- ja loka-, marras- ja joulukuussa kisailee sitten noihin mistä amatööriolympioihin ja jättikisoihin, että nyt jos mä pidän kaasua päällä, niin mä en välttämättä jaksa siellä sit, tai sinne asti, mutta joo. Mä olin just sanomassa äijälle just sitä, että varmaan saisit siihen semmoista niinku stressi vapaata, tiedätkö, vähäsen siitä tuosta kaikesta kisahommasta siis sillä tavalla, että sit sä saisit sinne niinku keskittää sen kaikessa rauhassa sinne niinku amatööri-olympiahommaan. Joo, katsotaan, mä laitan lasit päähän, ottaisiko tää vähän sen tuohon mun silmiin. Tuossa just Tuomo kyseli meikäläiseltä, että miten menee, niin mulla menee kaikki hyvin. Niin kuin elämä on paremmin kuin ikinä. Mun pitäisi olla super onnellinen. Just meni hyvin menestystä kisoissa, on ollut tosi hyvässä kunnossa. Ja me ollaan just vissinkin tämän viikon perjantaina menossa allekirjoittaa sopimukset siitä maatilasta, mikä me ollaan ostamassa, tosi hyvä diili siitäkin saatiin, niin kuin, että se kyllä ihan niin kuin lottovoitto, kun ei me pankista saatu lainaa, mutta sitten se maan myyjä niin kuin sanoi, että no hei, että tehdäänkö tälle, että maksatte tässä 3 vuodessa ton pois ja tällainen niin kuin down payment, että maksatte 10% tosta ja niin kuin, että ihan, mä maksetaan joku 4,000 euroa ylimääräistä korkoa siitä, että me maksetaan se 3 vuodessa pois, mikä ei mitään ja niin kuin kaikki on tosi hyvin, mutta tämä voi johtua toki hormoneista, liian monesta asiasta, että on niin kuin tosi paljon asioita tapahtumassa ja näin, mutta mulla on jotenkin koko ajan sellainen olo, että mä oon epäonnistunut. Mä jotenkin semmoinen surullinen alakuloisuus, että en tiedä, onko se sitten trembolone vai onko se varmaan kaikkien yhdistelmä, mutta semmoinen olo vaan koko ajan tiedät, että mä oon ihan surkea, mä en vaan osaa mitään ja mulla menee business paremmin kuin ikinä, mulla ei ikinä mennyt näin hyvin ollut liikevaihtoa ja valmennettavat on tosi hyvin kehittyjä ja niiden kanssa homma toimii, mulla ei ole yhtään semmoista ärsyttävää valmennettavaa, sekin voi olla joskus stressaavaa, ei ole yhtään semmoista ongelma-asiakasta tai valmennettavaa ja tosi siistä ja asioita on tapahtumassa, mutta mulla on koko ajan semmoinen niin kuin olo, niin kuin, kato mun naamaa, kato miltä mä vittu näytän, mä näytän tämmöiseltä ihan vitun reppanalta, vitun pillulta, mikä vittu mua vaan, mutta kun mulla oli tämmöinen olo just ennen mun edellisiä kisoja. Mä kysyin sun äsken, kun mä katsoin sun, kun sä selitit niin tohkeessa. Alatko vittu itkeä tässä saatana kohta? Sä näytit siltä, että meillä alkaa itkeä, sä näytit oikeesti. Mä just kysyin itse asiassa Melissalta ennen viime kisoja, että milloin mä oon viimeksi itkenyt. Ja mä haluisin vittu itkeä, että se tulisi pois. Tiedätkö oikein silleen, että räkäät silleen. Tiedätkö, kun sä joskus oikeasti suret niin kuin jotain tosi pahaa iso asiaa silleen, että räkää oikein vaan. Tiedätkö, mä haluisin sen fiiliksen, että mä saisin tätä pois. Mutta se ei vaan tuu, kun ei vittu niin kuin, ei ole estrogeenikään kehossa, tiedätkö, kun on antiestrogeeni ollut päällä ja se hirveät androgeenit päällä. Ja jotenkin mä en tiedä. En tiedä, voisiko sul jeesaa, tiedätkö, se, että kun sä oot kumminkin, säkin oot niin helvetin henkinen niin kuin ihminen ja tälleen näin, niin voisiko sul jeesaa, että menisit oikeasti johonkin vaikka metsään, tiedätkö, jonkun kallion päälle, tiedätkö, istuu ja tiedätkö, fiilistelet sitä luontoa, että saisit, tiedätkö, sen luonnon täysin siinä keskellä, niin sä maadottuisit vähän siinä, niin mä mietin, että voisiko siinä, tiedätkö, tulla se tunteen purkaus, koska sehän on, että kun, nyt kun sulla menee roipetta sun muuta, sähän et pysty keskittyä samalla tavalla siihen sun kaikkeen henkisyyteen, mitä sä oot ihmisenä normaalisti. Sähän kadotat sen varsinkin kovalla horppikuurilla, niin sitä kadottaa helposti sitä itteensä, mutta se, että sä lähtisit vähän, tiedät, sä hakisit sitä hetkellisesti sitä sun oma minätilaa niin kuin oikeasti luonnon keskellä, niin se voisi olla. Että se voisi jeesaa. Toi voisi olla. Tiedätkö, siis mä luulen, että sä oot ihan vitun oikeas tässä, koska mä en halua tehdä tota, koska mulla on tää warrior mode päällä. Mulla on vittu, tiedätkö, mä painan, mun on pakko mennä eteenpäin. Mä voin ottaa hetkeäkään rauhaa setbackiin. Tai sillä tavalla, että mä pakko painaa, ei pakko se susta heikko. Ei teekään, mä tiedän. Se ei tee susta heikkoa. Ei niin, mutta jotenkin se voisi oikeasti vahvistaa sua vielä enemmän. Se voisi niinku fokusoida sua enemmän, kun tiedät, sä olisit silleen yhtäkkiä, tiedät, kaikki tunteet, tiedät, purkaantuu, sulla olisit silleen,
Vittu, kun on vapaa olo. Ja sitten että tulisi taas se, tiedätkö, se energinen, se sinamoodi niin kuin kunnolla, tiedätkö, puskisi sieltä entistä enemmän esille. Joo, toi varmaan täytyy tehdä, että kävisi jossain. Että, niin kuin, mä en esimerkiksi sun ajahuaskaseremoni olisi halunnut käydä, koska mä oon niin trembolone päissäni, tiedätkö, ja se jotenkin semmoinen niin hengellisyyttä en ole harrastanut yhtään. Että mä oon, niin kuin, jotenkin mä ajattelin, että mä haluan puhdistautua tämän kisakauden jälkeen, sit harjoitan niitä paljon. Ja siitä muuten mun, sori kun mä keskeytän sua, mutta hirveästi, tai nyt tuli jossain, mä muistan, oliko se jossain meidän yhteispodissa, niin joku laitto, että ne haluaisi, että me tehtäisiin sunkaan jossain vaiheessa yhdessä sellaista jaksoa, että me puhuttaisiin, että se lisää näistä kaikista yliluonnollisista jutuista ja henkisyydestä ja kaikesta. Joo. Että siitä tuli hirveästi kyselyä. Niin on joo, tosi paljon ihmiset on tykännyt siitä, mutta varmaan ehkä se on sitten se osa, mikä puuttuu. Mutta jotenkin, niinku, en mä tiedä, stressiä siitä, että pakko nyt mennä eteenpäin ja tosi paljon rahaa menossa, kun me muutetaan ja pitää ostaa auto ja pitää ostaa kaikki huonekalut ja asioita ja pitää se sali siirtää, miten tämä muutto tulee, mitä kaikki ongelmia tulee tässä muutossa, miten mä jaksan tämän kisadietin aikana sen tehdä. Tiedätkö, mitä mun tekee mieltä sanoa sulle vaan tähän? Mitä muut voisi sanoa tähän, kun sä oot kertonut sun tilanteesta, niin kuin näin ystävän sanoin, niin mä sanon sulle, Timo, kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Niin. Sitten mä sanoin, että ei niin. Elämä ole ikinä ollut tätä paremmin, mutta sitten niinku tämmöinen fiilis vähän semmoinen on ollut, että vähän niin kuin, en tiedä. Mä nukuin 12 tuntia viime yönä. Mä missasin itse asiassa mun aamupalaverinkin sen takia. Mä laitoin vaan koodin kaverille, että hei, sori, mä en päässyt tänne. Että nyt mä vaan nukun. Mä nukuin ja mä heräsin vitun väsyneenä. Ja, en tiedä. Jotenkin. Ja, no, katsotaan. Tänään olisi jalkareeni. Dietillä ne on jo aika pahoja. Mä muuten kelasin nyt. Oh. Voidaan vähän hyppää tuohon treenipuoleen. Mä ajattelin nyt, tää on varmaan tosi huono idea, ja mä sanon jo nyt, I said so, niin kuin tyylisesti, koska ihmiset on seurannut näitä podcasteja ja seurannut tätä mun diettiä, niin mä haluan vähän päivitellä tähän podcastiin, niin kuin, että miten tässä menee, niin nyt mä ajattelin, ja varmaan seuraavassa podcastissa tilanne on jo muuttunut, mutta mä hyppään nyt ketoosille, hiilarit 0 grammaa. Ja mä katsotaan, miten tämä menee. Mulla on ollut nyt vaikeuksia, koska kison jälkeen mä söin. Tai kun heti kun mä aloitin tankkaamaan viime kisoihin, mä olin vaan silleen lentokentän melulle, oh fuck, että nyt mulla on niin kova nälkä ja herkkuhimot ja kaikki. Sitten sieltä, kun leptiinit lähti nousemaan, että kisadietille mitään ongelmia pysy ruokavaliossa. Niin kuin, mut sit iski ja sit se ei ole hellittänyt, niin mä ajattelin, että nyt mä otan hiilarit pois, vähän tuun kärsin varmaan, mut rasvaa otan sitten paljon ja se pitää sit blokkaa sitä nälkää. Ja mä luulen, että jos sä esimerkiksi katsot tänään vaikka sen mun viimeisen Instagram-postauksen, kun oli se side chest pose, niin sä näet, että mä oon aika hyvässä kunnossa, mun näkyy alaperseessä jo säikeet, että siellä yläperseessä on pikkusen rasvaa jäljellä, että siellä 1-2 kg kun raapasis, niin se olisi täysin rasva, toi ihan säikeellä se kunto, että se, niin ne säikeet tulisi esille parin kilon jälkeen. Niin mä ajattelin, että jos mä otan nyt vaan, ja mä oon valmis menettää vaikka pari kiloa lihasmassaa, kun mä vaan pääsen super kireeksi, että lihasmassaa nyt tarpeeksi on tavallaan tähän, niin kun, että mä oon ollut aina kisoin isoin, niin mä mietin vaan sitä, että et jos mä en ota hiilariin, niin sitä insuliinia ei tule ollenkaan. Jos se insuliini on pikkusenkin nyt semmoinen niin kuin hidastava tekijä, koska se kuitenkin ruokkii niitä rasvasoluja kuitenkin. Ja okei, se ruokkii myös lihassoluja, mutta niin kuin mä sanoin, mä oon valmis menettää pari kiloa lihasta, ja se on siitäkin, kun mä vaan pääsen sille superkireeksi Dorian Yates semmoiseksi säikeiseksi, että se niin kuin latsesta kaikki näkyy vaan säikeet. Niin jos mä jätän ne hiilarit kokonaan pois, niin ehkä se insuliini on se jarruttava tekijä tai semmoinen, joka vielä pitää sitä niinku rasvaa ja sit aiheuttaa niitä ruokahimoja ja sit se vaikeuttaa mun nukkumista, kun mä iltasin jo koko ajan katoa vaan jääkaappiin, niin kun ei vittu, mä haluan vaan vittu syödä, mä haluan syödä, mä juon vaan vittu Pepsi Maxi tai Cola Zero, vaan yritän juoda vaan ja täyttää sitä nälkää ja sit mä aloin vetää bongista hitteen, että mä tipahdan, tiedätkö, ja
välillä otan ihan se relaksantteja ja ne vetää mut löysäksi ja mä pääsen nukkumaan, koska nukkumaan ja meneminen on välillä haastavaa, kun ajattelee vaan sitä ruokaa. Ja se on vaan iltaisin. Aamulla, päivällä ei mitään ongelmaa, mutta sitten se iskee aina just illalla, niin kun pitäisi mennä nukkumaan rauhoittumaan, sitä ajattelee, että ei vittu, mä tuun samaan ruokaa 12 tuntia, tiedätkö, niin kuin, että se on, se, mä ajattelin nyt, että mä kokeilen, mä pistän ketoosin päälle nyt ja katsotaan, miten menee. Et tietysti mä tuun näyttää varmaan nyt seuraavat 3 viikkoa niin kuin aika paskalle, koska ei ole lihaspainetta. Mutta niitä paineita taas sitten niin kuin roina pitää. Steroidit pitää sitä varten, että steroidit onkin. Ne pitää aika hyvin ne paineet. Ja mulla on muutenkin noita kikkoja kaikki, mitä mä saan nesteytettyä mun lihaksoluun niin kuin ilman hiilihydraattia. Ja sit Mellu puskee mua tuolla salille, että Mellu on mun treeneri. Se pistää, se tietää, mihin mä pystyn fyysisesti ja henkisesti. Ja tota, se puskee mua ja tietää, että milloin mä olen liian väsynyt ja näin. Niin tota, niin. Nyt tulee vähän taustamellua sut sieltä. Joo, mä laitan, mä huomasin itsekin samaa. Oliko se, pitäisikö mun laittaa tänne alas vai ylös? Oota, mä katsotaan. Kun on väärinpäin. Ota yksi vasempaa vielä se mikki. Ei kun alempi nappula. On. Alempi. Ai alempi. Onko tänne? Vai toiseen sun? Toiseen. Ei kun toinen. Oh. Siinä. Mä luulen, ei. Tän. Ei, vaan se takaisinpäin. Noin. Toi. Mä luulen, että tää on paras asetelma sulle nyt. Joo. Et se ei ta- no nyt ei, kai, nyt ei kuulu taustameluun. Niin kuin. Joo. Joo. Mutta mä häivit sittenkin vähän. Joo. Silleen ajattelin vetää ketoa silleen nyt. Voi olla tämä päivä, ja mä sanon fuck this shit. Mutta mut sulla on ihan jäätävä oikeesti, vittu se sun selkä. Siis ihan vittu, siis siitä joku sanoi mulle, joku kaverikin, kenen kanssa mä juttelin, niin sanoi, että ei jumalauta se Timon selkä, niin kuin, että jäätävän makee. Pakaraa pitäisi saada lihasmassaa, mutta tässä olisi nyt ehkä semmoinen idea, että mä olin 2 kiloa enää, 2,5 kiloa. Vähän vajaa 3 kiloa mä olin Classic Physique-rajasta. Ja jos mä poltan tästä kilon 2 rasvaa ja tankkaan, en aloita tankkaa ennen puntariin, niin mä pääsisin siihen Classic Physiqueen ja mä olisin ihan revittynä ja mä olisin ihan maksimaalisessa lihasmassassa siinä. Niin mä voisin olla aika vaarallinen siellä silloin. Ja sit, mä mietin, kun sun kroppa on, niin kuin, se on tiivistynyt aika paljon niin kuin hyvällä tavalla, niin sä voisit olla oikeasti Classic Physiqueissa aika kova, niin kuin ihan oikeasti. Sulla alkaa, sun kropan rakenne alkaa jo menee vähän siihen niin kuin suuntaan. Joo, täällä on vaan se, että täällä on geneettisesti niin paljon kapeampia niin keskivartaloita, mutta jos mä oon ihan säikeillä ja lihasmassa on maksimaalinen, niin mä voin voittaa kuitenkin sen toisen niin kuin geneettisen rakenteen sillä. Ja sitten kun nuo seuraavat isot kisat, niin ne on kaikki pro-qualifiereet, eli sitten jos mä oon kisojen paras overall-voittaja, niin sitten se olisi pro-kortti. Mitä mä sillä teen? No sitten mä joutuisin kisa Classic Physique-sarjassa, koska tai kokeilisin vaikka sitä. Ja siinä on se hyvä puoli kans, että ei tarvitsisi käyttää niin paljon aineita, tiedätkö? Mä haluan, ja mä oon alkuperäisesti rakastunut kehonrakennukseen Kevin Levronin massafysiikkaan, ja se on se, mitä mä oon halunnut olla Dorian Yatesin siihen massaan. Kyllä. Ja se on se, mitä mä ihailen eniten, ja se on mun mielestä kuningaslaji. Se on kuningaslaji. Klassikki on vitsisen vierellä. Mutta mä sanotaan näin, leikitään teoreettista peliä. Sanotaan nyt näin, että mä voittaisin vaikka nyt pro-kortin, mä olisin IFBB Pro, ja mun pitäisi miettiä, että missä sarjassa mä kisaisin. Mä en poissulki sitä, että mä tekisin itsestäni massamörön, mutta se pitäisi tehdä niin terveyttä ajatellen, niin mä haluaisin katsoa siinä vaiheessa, että tämän kisakauden jälkeen mä menen kaikki bodyscannerit läpi sun muut, ja mä haluan katsoa, mikä tilanne on. Että jos mä oon 30 tänä vuonna täytän, niin kun, että on mulla tässä aikaa kisata ja näin, vaikka 15 vuottakin, mutta mä haluan tietää, että paljon toi tulee rasittaa ja mitä se vaatii mun terveydeltä ja tälle, että Classic Physiquein mä tiedän, että mä voin olla vaikka suuren osan, niin kuin yli puolet vuodesta vaikka natuna, tiedät, se korvaushoidolla. Ja sitten kisaprepille vaan laittaa kuurin päälle. Se on aika siistiä.
ihan oikeasti, niin kuin, että vaikka niin. 2-3 yksikköä kasvua aamulla ja sitten viikkoa 200-300 milligrammaa testoa. Ja sillä mä voisin vetää niin kuin 7-8 kuukautta vuodesta. Se ei tule rasittaa mun kroppaa. Ja mä pystyisin hyvässä kunnossa, pystyisin reenään ja nauttimaan elämästä. Ja sitten vaan länttäisiin kuurin päälle kisaprepille. Se olisi aika siisti ajatus, niin kuin, että sitä mä niin kuin ajatellut, koska mua hirvittää aina tämä kuurittaminen. Kyllä mä nytkin mietin, että ei vittu tässä, että varsinkin kun se trembolona tulee, niin mietin aina, että vittu mitä järkeä tässä on. Mutta tämä on niin, niin rakkaudesta laji, että mä en vois hiffaa kyllä sitä, että kun jengi vetää, että joo mä aloitan kuurin kanssa, mäkin ajattelin treeniin asetaattiin tai enataattiin. Mä ajattelin, että dude, niin kuin, se on pahia myrkyllisin aine. Ja sä nyt et välttämättä... Mielelle varsinkin. Niin, ja keholle, ja siis se ei sun paras lihasmassa rakennusaine oikeasti. Että se, niin kuin, jos sä olet lihasmassa, niin ei se trembolone välttämättä se paras oikeasti. Siinä on myöskin loukkaantumisriskit korkea, kun se poistaa susta elektrolyyttejä, tosi moni nussii kehonsa sen takia, ja sit parisuhteessa elämänsä, ja vittu, jotkut joutuu jopa vankilaan sen takia, kun ne sekoo vittu trembolonessa, lyö jotain ihmistä vähän liian kovaa baarissa, ja sitten kuolee. Niin kuin, että se trembolonessa on niin vitun paska, ja sit... Niin kuin, että se on semmoinen, mutta sitten taas kisoissa niin se on vähän välttämätön, niin kuin, että jos sun kilpakumppani käyttää ja sä et käytä, niin sillä on niin vitun iso niin kuin etumatka. Ja myöskin, jos sä korvaat sen trembolonen muilla aineilla, niin se on aika paljon kalliimpaa, niin kuin, että sä pääset halvemmalla. Vaan, ja treenissä on se paskapuoli, niin kuin toi, mikä tää on tää, vittu kun mä oon unohtanut näitä saatanan nimiä. Mikä tämä on tämä musta kaveri, mikä on ihan saatanan vahva, mikä on tehnyt kaikki erilaisia voimailuvideoita? Ketä on käynyt? Joo, siis joo, mä tiedän. Siis tämä ihan sairas. Vittu. Mä tiedän, joo, kaikki tietää, ketä sä tarkoitat. Joo. Joo. Niin sehän, siitähän tehtiin se haastattelu, niin sehän sanoi ihan suoraan, että... Et se on niinku kräkki sanoi, melkein. Joo, ja se mainosti just sitä, että trenillä sä käyt kirjaimellisesti... sun pään sisäisen helvetin läpi. Varsinkin, jos sulla on läpikäymättömiä asioita, niin sä käyt kaiken paskan uudelleen läpi niin kuin pään sisällä. Oota, se on niin kuin... mun nyt on äänestä, mikä sen nimi oli. Mä kirjoitan powerlifting Instagramiin, katsotaan. Se on ottanut itse asiassa, just, silloin oli joku video, mä löysin sen, muu tuli se sillä vastaan, kun mä etin noita maastaveto jotain videojuttu, niin silloin joku raaka maastavetovideo, missä ottanut 4 huntilla maveeksalle. Miksi me ei tiedetä tätä tyypin nimeä? Miten mä nyt just, mä oon dietillä, mä just poltin puolet pluntista, niin mulla on hyvä tekoselitys tähän. Kaikki ihmiset kirjoittaa siellä kommenteista, että mitu äänyt, etteikö tähän hiffua? Miksi mä en? Se alkaa aalla. Ei ala. Mä avaan Instagramin, jos mä sattumoisin vaan tulis vastaan. Mutta sehän luonut on se voima. Niin kuin... Tos vittu, mä näytän se video. Larry Wheels. No niin. Joo. Joo. Ei alkanut alla. Ei alkanut. Kaukana. Joo, se on, se on kyllä sellaista myrkkyä. Niin... Mutta siis mä sanon vielä, niin kuin, että ei se... Pro-kortti siis on mulla niin kuin tavoitteena, koska mä vaan tykkään kilpailla ja kierrellä kisoja, ja jos mä saan se pro-kortti, niin sit kisakausi loppuu, ja sit mun täytyy saada kehitystä aika paljon ennen seuraavaa kautta. Ei sekään ole ongelma, ja se lisäisi mielenkiintoa, ja olisi varmaan hyvä bisnekselle, mutta niin kuin, nyt mä vaan tykkään tästä lajista kierrellä kisoja ja saada kokemusta, ja jokainen kisa on opettanut mulle lisää. Mä oon oppinut joka kisasta nyt niin kuin ja joka sarjasta, kun mä oon kisannut 2 sarjassa aina joka kisassa, niin mä oon oppinut niinku uusia kikkoja ihan tankkauksesta, kisaväreistä, ennen lavalle nousua, mitä mä touhuun, vesien säätelyistä ja siis ihan poseeraukset menee joka kerta paremmin. Esimerkiksi että viime kisoissa, niin ekassa sarjassa mun meni vähän vituiksi se poseeraaminen, tai ei vähän vituiksi, mutta vähän huonommin. Ja sitten overallissa niin se meni paljon paremmin. Mm. Et se niinku mä siis se vaan niinku mitä enemmän mä saan vaan kokemusta ja sitä oppeja niitä kokemuksia niin mä just voin käyttää mun valmennettaviin muun muassa ja auttaa muita ihmisiä, että sekin on niinku semmoinen siisti juttu, että mulla on nyt kisavalmennettavia tulossa ja tälleen, niin
mä pääsen ole siinä mukana, tiedätkö, ja olisi siisti ehkä jotakin paikallisia kisaajia kanssa preppailla prasseja ja käydä sitten niiden kanssa niin kuin valmentajana ja olla siellä backerin huoltamassa niitä, että nyt mulla on kisavalmennettavia vaan Suomessa, mutta miehiä ja naisia, mutta joo, se olisi kiva, se on tosi mielenkiintoista, koska siinä oikeasti saa sitten niin valmentaa täysin, koska sitten kun tulee vaikka joku niin kuin elämäntapa valmennettava tai haluaa vähän lihasmassaa, niin sitten se on semmoista niin kuin ohjaamista, mutta se ei välttämättä anna mulle niin paljon, tiedätkö, että se ei haasta mua. Aina jos mä joudun haastamaan sille, aina jos mulla menee sormi suuhun, sille, että oh shit, mitä pitäisi tehdä tässä? Se on parasta. Sitten jos mä joudun vaikka delegoida, soitan Kohosen Tonille tai jollekin Dorian Yatesille soita välille, tai meillä ikinä tarvii niin kuin lisätietoa tai apua, niin sitten mä opin siinä, tai jos mä joudun googlaan jonkun lääkkeen sivuvaikutuksen, joku asiakas tulee vaikka saa jonkun sairauden tai jonkun, ja sitten mä joudun siihen ottaa jonkun, kato Allan hyppäs. Niin niistä oppii tosi kyllä paljon. Niistä oppii. Kisaamisesta, just puhuttiin tästä, että jokaisesta kisasta tässä on oppinut tosi paljon, ja se on siistiä, kun sit voi käyttää sitä tietotaitoa sitten myös omiin valmennettaviin ja niiden kisakyttuihin, että jos itse kämmää, niin se tietää ainakin, että ei valmennettava tarvita kämmää sitä, että se on niinku, tavallaan epäonnistuneet reissut on parhaimpia, koska ne opettaa eniten. Sitten jos onnistut kaikessa, niin se ei välttämättä opeta sua niin paljon. Onpas makeat linssit. Nämä on tämmöiset sinivaloa blokkaavat. Mulla on siis tosi herkät silmät, mulla oli lapsen semmoinen silmäsairaus ja sitten samaan aikaan iski silmäallergia, niin mä muistan, tiedätkö, kun mä olin joskus ykkös, kakkos, kolmas luokalla, niin mä joudun lähteä tosi useana koulupäivänä pois koulusta, koska mun silmät meni niin paskaksi, että ne ei vaan kestänyt, siinä on sairaus oli päälle. Sitten mä joudun mennä kotiin laittaa semmosia tippoja, ja se oli sellaista kuin oikein paksua rasvaa, ja sitten se muurasi mun silmän umpeen pariksi tunniksi, ja mä muistan, että se makku tuli tän nieluun asti, ja se oli ihan hirveä, tai mä oikeasti niin kuin vihasin sitä, ja sitten mä muistan, että kun silmälääkärikin sanoi silloin, että tässä on chance, että sun lähtee näköön, jos tämä niinku pahenee, että, jos tämä niinku, että mä en saa hieroa mun silmiin, vaikka kuinka ne kutisi koko ajan. Ja jossain koulukuvissa näyttää, kun mä olisin joku saanut joltain pippurisumutteen, tiedätkö, kun mun silmät on ihan turvon ja tulipunaiset semmoiset. Näytän vaan, kun mä itkisin koko ajan, niin kuin, että lapsen oli tämmöinen. Ja sitten siitä vaan jäi semmoinen, että mun silmät on tosi arat. Niin nämä sinivalolasit, nämä maksoi joku 20 €, ja nämä on varmaan paras 20 € heti kondoomien jälkeen, mihin mä itse rahaa sijoittanut. Et, se siis, kun mä istun tässä, mulla on kolme isoa ruutua tässä mun naama edessä, näette mun laseista, että tuossa on kaksi ja tuossa tuolla, niin illalla mun silmät on ihan pitun kipeät, ja jos mä menen vaikka ulos, niin mulla pitää olla aina aurinkolasit täällä, varsinkin täällä Pranssissa. Täällä on niin kirkasta, niin en mä pysty olla ilman laseja ollenkaan. Että mutta joo, se siitä ihme puheenripuli, mistähän tääkin energia yhdenkin tuli, saatana. Okay. Ei, mutta sä sait nyt semmoisen paremman moodin päälle, että oli ihan hyvä. Että joo, mä menisin tässä alkupodcastissa, alan alkaa itkeä, kun mulla on ollut niin paha olo tässä. Siis Timo näytti oikeasti siltä, että se meidän alkaa itkeä. Se näytti oikeasti. No en mä tiedä, onko sulla Allan ikinä ollut silleen, kun mulla on tällä hetkellä, niin kuin, käydään nopeasti vaan läpi, kun mä jauhoisin tästä hetkeäkään, mutta mä elän varmaan elämäni onnellisin aikaa. Meillä on tosi siistejä juttuja tapahtumassa. Perjantai käydään kirjoittaa kauppakirjat nimeä, saada ostettu se meidän oma maatila ja ollaan ostamassa kohta autoa. Just meni kisat tosi hyvin ja mä oon tosi hyvässä kunnossa ja bisnes ei ole ikinä ollut näin hyvin kuin se nyt. Mulla on niinku, kaikki on niinku ihan huippu ja ollaan onnellisia ja siistiä. Mutta mulla on koko ajan semmoinen fiilis, että mä oon ihan epäonnistuja. Et mä oon ihan surkea, mä en vaan osaa mitään ja mun pitäisi olla paljon parempi kaikissa, vaikka kaikki menee just hyvin. Niinku, et mä annan sulle tosi simppeliltä kuulostavan, mutta kuitenkin elämän totuuden. Kerro. Nauti siitä, mitä sinulla jo on. Tai ole kiitollinen siitä, että sä olet terve. Niin, mutta siis kun tavallaan tiedän, mistä puhut. Olen itsekin kokenut samanmoisia hetkiä. Ja olen tutkiskellut sisäntäni asiasta ja olen suorittajatyyppi. Eli kun mitä tahansa minä saankaan aikaiseksi, kun mä ruven saamaan sen niin kuin niput pinoon, niin
mä vähän niin kuin silleen jätän sitä tuonne taakseni sen sijaan, että mä osaisin katsoa ja niin kuin hyväksyä asennot. Hei vitsi, asiat on oikeasti hyvin, vaan mä suuntaan koko aika itseäni johonkin seuraavaan projektiin tai seuraavaan asiaan. Ja sitten se onnistumisen hetki, okei, kyllähän se nyt on hetken siellä juhlittu ja tosi jees, mutta sä et niin kuin jää siihen moodiin, että sä oot saanut jo tosi paljon aikaiseksi. Et pitäisi osata vähän niin kuin enemmän nautiskella niistä asioista, mitä sä olet jo tehnyt sen sijaan, kun koko aika pyrkii niin kuin ravihevonen kohti uusia maaleja. Niin tosi yksinkertaisesti niin kuin tälleen sanottu, mutta ei ole niin helposti kuitenkaan tehty. Mulla tuli vähän mieleen, jossain podcastissa me puhuttiin kisaamisesta, niin sulla oli joku, oliko se joku jenkkikisa, ja olitko sä tullut tokaksi vai mitä, ja sitten sä pääsit sinne hotellihuoneessa ja sanot, että sä haluat olla vain yksi, vai miten se oli mennyt? Niin. Mutta se oli totaali, niin kuin omassa päässä, niin se oli totaali epäonnistunut. Ja sä tulit tokaksi siellä vai? Joo, mutta se oli siis miten se nyt sanotaan, että jos sä niin kuin rakennat sellaisen mentaliteetin siihen kisaamisen ympärille, missä ei ole sijaa sille ajatukselle, että sinä teet siellä mitään muuta kuin voitat. Ja sitten tapahtuukin toisin. Ja se on vähän niin kuin maailma tippuisi niskaan. Sä et osaakaan hengittää sillä tavalla, kun sä oot hengittänyt, vaan sun kaikki menee absurdisti niin kuin pieleen. Vaikka sä oot menestynyt tosi hyvin, mutta sä oot niin syvälle itseesi luonut sen ajatuksen, että minähän menen sinne, otan sen pokaalini pois sieltä ja hurran voittajana. Muut saavat sitten ajatella kisata niistä muista sijoista. Ja sitten tosiaan, kun tulin kakkoseksi, niin maailma vähän repeytyi sillä hetkellä. Mutta se teki tosi hyvää, koska sen jälkeen mun tietynlaiset odotukset itseäni kohtaan tuli realistiset. Minäkin voin epäonnistua, vaikka mä laittaisin 100 lasissa siihen, mitä mä haluan. Ja mun mielestä se niin kuin kilpailijana kasvatti mua kaikista enemmän. Onko teillä ollut tollaista fiilistä teidän parisuhteessa ikinä, että sä oot niin kuin epäonnistua tai sä et ole tarpeeksi hyvä tai tälleen? Onko teillä ikinä sellaisia fiiliksiä? No mä voin sanoa itsestäni, että musta tuntuu, että kun on niin paljon aikaisempia siis suhteita, missä on tapahtunut sitä epäonnistumista, niin vaikka asiat onkin tällä hetkellä tosi hyvin, niin kyllä mulla on niin kuin tässäkin suhteessa, just itse asiassa niin, millä sanoin tuossa noin, että aina kun tulee joku pienikin kränätilanne tai joku, niin musta tuntuu, että mä oon niin kuin saman tien semmoinen epäonnistuja ja sit muu tulee semmoinen, että ei vittu, mun pitää paeta tästä, että en mä pysty olla tässä. Tässä tapahtuu samalla tavalla varmaan kuin tuossa toisessa, vaikka sellaista ei olisi tapahtumassakaan, mutta kun se kaikki vanha tulee sieltä helposti sieltä niin kuin kummittelemaan jollain tavalla, niin mä en tiedä itselläni, että mikä on niin kuin, että Mimmikin sanoi just mulle tänään, että sun pitää vaan niin kuin hyväksyä se sen hetkinen tunnetila tyyli ja hyväksyä se, että kaikki on ok, että et sulla on nyt tällainen mielentila tällä hetkellä, mutta ei tarvitse ottaa mitään ressiä, että kaikki on hyvin niin kuin kirjaimellisesti ja tälleen. Ja niinhän mä niin kuin eilenkin tein, että kun mulla tuli tosi semmoinen olo vähän niin kuin jostain pikkujutussa oli joku sanaharkka tai tälleen näin, tai saattoi sanoa toiselle vähän ikävästi, niin sitten muuttui taas se, että ei vittu, mä ihan paska ihminen, ja tuli sellainen paska olo, ja sitten oli sellainen tuntui, että niinku nukkumaan piti mennä vähiääni, niin että mä en vittinyt sanoa yhtään mitään, ja toinen oli sellainen, että nyt ihan oikeasti, niin kuin, mä olin ihan kirjaimellisesti, mä olin menossa kirjaimellisesti sohvalle nukkumaan, mä pakenin niin kuin sitä koko ruhdetta ja sitä kaikkea, niin kuin, että vittu, mä menen nyt tähän näin. Ja sitten toinen tulee silleen, että joo, täällä ei harrasta muuta sitten tollaista, että vittu, sänkyy nukkumaan siitä, että lopeta toi. Niin kuin, että, mulla oli vähän, no ei ihan samalla, mutta vähän sama suunta. Mä nyt alan vittu avautua ja katsotaan, tuleeko se itku tässä saatana podcastin aikana vihdoinkin. Mutta siis just kysyn eilen Mellulta, niin kuin, että miten sä voit, että oot sä onnellinen, niin kuin, tiedät sä? Koska mulla on ollut näitä fiiliksiä, heittelyitä ja tää on tosi
Timo keskeistä tällä hetkellä tämä arki, että no miten Timo jaksaa, Timo pitää puskea salilla ja Timo jaksaa mennä kauppaan, Timo pitää hakea ruokaa nyt ja Timo tekee tuossa töitä ja sen jälkeen mennä tapahtuu tämä. Ja niin kuin, Mello on niin kuin paasannut mua. Mä sanoin, että mä haluan kahvi, Mello hakee kahvi ja se ei ikinä, vaan se aina tulee se hymyissä sui mulle ja koko aikaan sillä niin kuin tsempannut mua tälleen ja se on ollut tosi, se on ollut kisoissa mun huoltajana, maalannut mua ja vittu, hieronnut mun niska, jos vähän päätä särkee, mitä ikinä se on, ja ei koskaan kitissyt tai valittanut, ja hymyssä suunnittelut, että sen tehnyt. Ja mä kysyin eilen just meiltä, että miten sä voit, ja tälleen, niin sit se vaan sanoi, että no aika yksinäistä tässä on ollut, että tota, niin kuin, että on kyllä jutellut paljon kavereille, että se on helpottanut, että niin kuin suomalaisille kavereille, mutta ei täälläkään Brassessa meillä niin paljon frendejä ole, on meillä muutamia kavereita, joita me nähdään silloin tällä, mutta ei sillä niin kuin, että jatkuvasti ramppaisi tässä, niin sitten se olisi sanottu, että aika yksinäistä, kun ei sustakaan nyt hirveämmin ole seuraa, että kaikki sun energia, mikä jää treeneiltä, niin menee töihin, ja sitten yhteinen aika, sen me katsotaan hiljaa turvat kiinni Netflixin illalla. Niin siinä mulla tuli vähän sellainen, mulla tuli aika sellainen paska fiilis. Ei hän valita mitenkään, ja hän ymmärtää, ja nyt täytyy tehdä töitä ja mennä eteenpäin, ja meillä on tuossa paljon sijoituksia, mihin menee niin kuin rahaa ja tälleen, että tämä nyt on tämmöinen vaihe vaan, mutta nyt kun kysyit, niin ei ollut oikein aikaa omiin juttuihin ja omiin harrastuksiin niin paljon, ja vittu mä olin paskana siinä. Mä olisin, että ei vittu, niin kuin, että yritä siinä selittää, nyt vaan pakko jaksaa, niin kuin, että tiedät sä jotenkin. Siinä mulla tuli sellainen fiilis, että ei vittu, että onko tässä mun kisaamisessa nyt mitään järkeä, koska en mä pysty tässä kisadietillä olla niin kuin samalla tavalla läsnä ja olla niin kuin hyvä poikasta, vaikka kysyn, mitä sä haluaisit tehdä, vaan koko ajan, että miten mä jaksan, mihin pitää siirtää seuraava aterian energiat, tiedät sä, että okei, mä kulutan tämän aterian tuon työhön, seuraavan aterian mun salitreeniin, tiedät sä, niin kuin, että se ei niin kuin vaan jää, ei seksiä ollut kerran kuukaudessa tyylillä, niin kuin, että tuli vähän sellainen, niin kuin, että ei vittu, tiedät sä. Vähän syyllinen. Ehkä siitäkin niin. Tämä vähän johtuu, tiedätkö, mulle, niin kuin, että on ollut vähän sellainen kuin epäonnistuja, että, niin kuin, että kun ei vaan riitä energia ihan kaikkeen. Ja, että se ehkä semmoinen. Niin kuin. Mut harvemmin sitä oikeasti niin kuin, muutenkin, että silloin kun tuntuu, että on se fokus niin kuin täysin itseensä, niin sitä ei edes loppujen lopuksi tajua välttämättä edes kysyä toiselta, että miten sul menee. Jep. Tai sit ylipäänsä, niin kuin mä kysyin oikeasti, mä olin mun, ja tästä varmaan pari viikkoa, mä olin mun kummipojan ylppäreissä ylioppilasjuhlissa ja sitten mummistahan tuosta joku pari vuotta sitten aika jätti ja mä en ole muukinkaan ollut hirveästi tekemisissä ja sitten mä kysyin muukilta, niin että no miten sä jaksat, niin kuin, että mietin sitä, että kun yleensä aina kysytään siltä ihmiseltä, josta on esimerkiksi ollut niin kuin lähellä aika jättää tai se on voinut huonosti, joku ihminen voi huonosti, niin kaikki kysyy aina siltä, että jos on pariskunta ja toinen voi huonosti, kysy siltä, miten sä voit. Ei kysytä ikinä siltä toiselta, joka tukee, niin siltä ei yleensä ikinä kysytä, hei, mitä sulle kuuluu? Et kun mun faijallakin on ollut aika vaikea tässä näin ja tälleen näin, niin mä kysyin ekan kerran pitkästä aikaa sen naisystävältä, mitä sulle kuuluu niin kuin tyyliin ja tälleen. Mä sanoin, että mä en niin kuin koskaan sitä ei tajun niin kuin kysyä siltä toiselta osapuolelta. Yleensä sitä aina siltä huonovointiselta tai siltä, mikä porskuttaa täysin, niin siltä kysyy, että mitä sulle kuuluu. Ja sitten ei ajattele sitä toista välttämättä, toisen näkökulmaa ja sitä tukiaa. Ja sitten ehkä niin sekin sit. Vielä, niin kuin, että se miten sen kysyy, eli jos kysytään, hei miten menee, niin kaikki vastaan ihan hyvin. Mm. Eiku, niin. Mitä sulle oikeasti kuuluu, mitä sä voit? Niin. Niin kuin tälleen, tiedätkö, niin kuin. Itsekin olen ollut tuossa samassa roolissa kyllä, että kaikki vähän pyörii itseni ympärillä ja sitten jossain vaiheessa vähän huomaa sen, että fuck, asioita voisi tehdä ehkä vähän toisellakin tavalla. Mm. Entäs mä haluan kysyä Allanilta varsinkin, Tuomollakin nyt on lapsi, mutta niin kuin esimerkiksi tässä tilanteessa, mikä mulla on, kun on tämmöinen hetki nyt vaihe elämässä, niin se kumppani, joka on aikuinen, se ymmärtää kyllä. Melissa sanoi, mä ymmärrän kyllä, että ei mitään. Nyt tämä on tämä hetki vaihe, että se ei tule ole loputtomiin tälleen, että hän ymmärtää. Lapsi ei taas välttämättä ymmärrä, koska on tämmöisiä aikakausia. Miten sun riittää, että sun lapselle kysyy, niin kuin, että hei, miten sä voit? Onko kaikki hyvin koulussa? Onko sun kaverin kanssa kaikki hyvin? Koska ei lapsellekin voi olla joskus, en tiedä, veikkaisin vaan. Mutta ainakin itsellä oli ehkä, että en mä hirveän helposti mennyt vaan valittaa isille, ei mulla ole vähän paha mieli, vaan mä pidin sen itselläni, tiedätkö, että kuinka helposti kun lapsikin niin kuin oikeasti avautuu, että onko teillä ollut sellaisia niin kuin tilanteita? Mutta kato, lähtökohtaisesti
niin kuin lapsen kanssa itse kun elän, niin täytyy oikeasti pitää se fraasi päässä, että minun arki on lapseni lapsuus. Niin, toi on totta. Mm. Mutta onko sulla, niin kuin, mun on pakko kysyä Allan sulta, että kun se on jännä, että meillä isillä, jolla on niin kuin tytär, niin onko sun tytär kanssa ollut semmoinen, niin kuin, en tiedä nykyään, eikä ole pakko vastata, mutta onko sulla samalla lailla silleen niin, että mä oon huomannut, että tytöillä on vähän tapana se, että ne näyttää paljon kovempaa niin kuin luonnetta itsestään, mitä ne oikeasti on, niin isän silmissä, kun taas, että kun ollaan äidin kanssa, että isälle ei välttämättä uskalleta näyttää niitä tunteita samalla tavalla, kun mä joudun mun oikeasti 3-vuotiaalle tyttärelleni sanomaan, että saa sattua, saa olla huonoja päiviä, ja jos tulee pipi, niin pitää kertoa isille. Sun ei tarvitse esittää iskälle silleen, että ei, kaikki on kunnossa, ei mua satu, tai oot hiljaa tai tälleen näin. Oletko sä kohdannut paljon tällaisia niin kuin, tilanteita? Mun täytyy sanoa, että mun niin kuin, joo, en mä nyt tollaisia tilanteita ole silleen kohdannut, mutta vähän niin kuin itsekin, eli omassa tyttäressäni on paljon itseäni luonnollisesti, mutta hän on erittäin kova ulkokuori. Eli se on, sillä on luonne ja se on niin kuin erittäin herkkä sit sisältä, niin kuin isänsäkin. Mutta se pitää sellaista tietynlaista panssaria aika hyvin. Mutta meillä on nyt meillä on oikeasti niin kuin onneksi niin läheiset välit, että me voidaan oikeastaan jutella mistä tahansa asioista, mutta harvemmin hän on se aloitteen tekijä mihin sellaiseen syvällisempään keskusteluun, vaan se on sitten ehkä sellaista, että mä vähän rikon sitä panssaria ja menen sitten niin kuin tavallaan sinne keskelle ja sitten, että hei, miltä tämä niin kuin oikeasti tuntuu. Niin, no, mulla on vähän silleen, että pitää myös vähän niin kuin kaivaa silleen jollain tavalla, että tylläkin kun on sattunut joku pipi ja tulee, niin se ei kerro, tai vaikka kaatunut, niin kysy sattuuko, niin se ei välttämättä sano sitä. Sitten mä oon silleen, että sä voit sanoa isille, niin kuin, että sä voit kertoa isille, jos oikeasti sattuu tai tuli pipi. Ei sun tarvii näyttää iskälle, että kaikki on kunnossa. Että sattuu iskääkin. Mutta se on niin, vähän silleen kuitenkin, että kaikki haluaa olla, tai en mä nyt sano kaikki haluaa, mutta että kaikki haluaa olla vähän sellaisia, että iskän silmässä sellaisia, no hätä, kaikki hyvin, ja kyllä mä näytän iskää, että kyllä mä osaan, ei tarvitse. Kyllä. Milläs kuvaa te yritätte antaa teidän tyttärelle itsestä, jos yritättekö sekin antaa semmoisen niin kuin teräsmieskäsityksen, niin kuin, että eikö aina niin kuin kaikki iskät on aina niin kuin kovimpia? Niin onko täällä ikinä sellaista, niin kuin, että ei siis sanota heikkuutta tai väsymystä tai tällaista? Niin kuin? Joo, totta kai tuollaiset asiat, mutta yleiskatsoisesti iskä on parempi kuin supermies. Kyllä. Ja kyllä mä näytän ainakin, niin kuin, kyllä mä oon pyrkinyt näyttämään niin kuin tunteeni, että jos mä oikeasti mua itkettää, niin tyttö saattaa kysyä, että isi, onko sulla paha mielessä? No joo, iskällä tuli vähän paha mieli tuossa noin, että kyllä mä niin kuin kerron. Että en mä peitä tunteet, mutta tosissaan sit joskus saattaa olla, jos on oikeasti semmoinen jostain asiasta tosi paha mieli, niin itsellä on vielä sen verran pieni tytär, niin sillä saattaa kasvaa sellainen tosi kova huoli. Ja sitten se on silleen niin heti, että isi, että onko kaikki kunnossa, että tota niin, että eihän sinulla ole mitään hätää, että jos alkaa vaikka itkeä tai jotain. Mikä leffa, Alla oli muuten leffateatterissa, mitä sä käytit kattoo? Me käytiin kattoo tuo Spider-Manin uusi animaatio. Kävitsä katsomassa sen uuden Transformersin, sen, oliko se hyvä? Mä tykkään Transformers-leffosta tosi paljon. Plus Transformers. Joo, se joku, mikä se on, joku Beast season tai mikä? Joo, kyllä. Oliko se Mark Wahlberg siinä pätkässä? Ei. Joo. Tota,
ehkä edellisiin jaksoihin sanoisin, että vähän huonompi. Okei. Onko se huonommat näyttelijät vai? Ei ehkä vaan niin kuin se, että mun mielestä vähän mielikuvitus on jäänyt niiden Transformereisen muodoista ja sellaisessa. Et ehkä se on vähän niin kuin, koska nyt haetaan sitten, niitä on aina haettu jostain ja nyt sitten mennään katsomaan alkuaikaisiin eläimiin. Liikaa kun tulee jatko-osia, niin sit se on vähän kuin Fast and the Furious. Pakko kysyä, kun sä kävit, etteikö sä käynyt katsoa tyttäriskaan se usein Fast and the Furious? Oliko hyvä? No niin, jatketaan. Kyllä mä jatketaan. Niin oliko uusin Fasti hyvä? Mun mielestä Fastit ei ole enää ollut hyviä siinä about kolmosen jälkeen. No, en tiedä, mä oon jotenkin tykästynyt, kun mua ärsytti ihan helvetisesti, kun Fasteista lähti. Mä tykästyin Dwayne Johnsonin hahmoa. Mä tykkäsin siitä jotenkin. Ja mua ärsytti, kun ne otti Twin Dieselin kanssa yhteen oikeassa elämässä. Niillä tuli joku biiffi jostain. Ja Dwayne Johnsonihan sanoi, että se ei tule enää tekemään yhtäkään Fastia Vin Dieselin kanssa, että jos Vin Diesel on messissä. Ja sitten hän vähän niin kuin Vin Dieselin rinnalle korvattiin sitten tämä John Cena, mistä mä tykkään tosi paljon. Ja nythän mun nauratti, kun tuli tämä uusi Fast, onko tämä Fast and Furious X vai mikä tämä on, niin nythän Vin Diesel syytti Jason Momoa siitä, että uusin Fast and Furious ei menestynyt niin hyvin. Et ei sille, mä veikkaan, että onko tuolla Vin Diesel nyt noussut toi kusi päähän noista Fast-leffoista? Niin kuin. No siis niin kuin mä sanoin, että mun mielestä toi leffasarja alkoi vähän menettää jo sellaista tietynlaista originelli katuuskottuutta siinä vaiheessa, kun autokuskit lähti pelastamaan maailmaa, niin kyllä me vähän lähdettiin sitten vähän pois sieltä kartalta, mistä niin kuin se lähti se orkkis homma. Se oli silleen tosi. Se, mistä se niin kuin lähti, se eka ja niin kuin tokakin ja jopa vielä kolmaskin, koska lähdettiin sitten vähän niin kuin eri kulttuurille, niin ne oli niin kuin sellaisia, että joo, tässähän nyt niin kuin autojengi tekee autoasioita, mutta nyt sitten autojengi pelastelee tuo maailmoja, niin ehkä ne nyt sitten vähän mun opinionien mukaan ehkä vähän jo överihommia, mutta hahmoista jo tykkään. Siis mä, ainahan on kiva katsoa The Rockia, se on ihan selvä. Kyllä, kyllä. Niin kun te olette tuommoisia leffa-äijiä molemmat, niin mitä te tykkäätte, kun kumminkin nekin kuuluu tähän reenimaailmakategoriaan, niin mitä tykkäätte turtleseista? No. Siis onko niistä joku niin kuin Ninja-kilpikonnista. Niistähän nyt tulee ilmeisesti Netflixiin, tulee joku ihan kunno törkeen makeasti tehty animaatioleffa vissiin, mitä mä oon ymmärtänyt. No siis nehän teki kaksi sellaista niin kuin näyteltyä nytten. Niin kyllä oli, mä oon kattonut ne sillä, että se oli ihan varsinkin se eka oli tosi siisti, mä katsoin se joskus ihan paukkuissa, mä sanoin, wow, tää on pitun cool. Mutta en mä tiedä, ei ehkä semmoinen, että emme välttämättä menisi katsoa leffaa, jos tulee nyt kolmas. Niin kuin, että jos mä kävin molemmat katsoa leffoissa. Okay. Mä olin niin fani niistä Turtles, että mulla oli skidinä pussilakanet ja kaikki verhot, huoneen verhotkin oli Turtlesi. Joo, kyllä mäkin ne muistan, mutta niin siis ehkä mä oon vähän liikaa. Pitäisi sanoa, että kasva isoksi, mutta täällä aikuiseksi, mutta ehkä mä olen kasvanut liikaa aikuiseksi. Mä katsoin nyt, jos puhutaan sarjoista hetken aikaa tällä, niin mä katsoin just yksin ton Conor McGregorin sen minidokkarijutun. Se oli vähän sekavasti tehty sillä tavalla, että se pomppii vanhoissa klipeissä, pomppii vähän edestakas koko ajan sillä lailla, vähän liikaa. Mutta se oli jotenkin tosi inspiroiva. Varsinkin jotenkin, mä aloin katsoa, kun mä lennettiin Riossa kisojen jälkeen, mun voiton jälkeen, että tänne Floripaa, niin sitten siinä, kun nähtiin, katsoi sitä sen nousua ja niiden ura etenemistä, niin se olikin tosi inspiroiva. Mulla tuli heti semmoinen fiilis, että vittu, I can do this as well. Niin kuin, että vähän sellainen niin kuin fiilis, että se sellainen niin kuin fiilis tarttui sitten muhun. Niin kuin, vaikka mä en niin mikään UFC-fani ole tai tälleen, mutta se oli tosi inspiroiva seurata sitä sen niin kuin elämää ja family lifea. Ja täytyisi katsoa itsekin. Joo, se on no neljä jaksoa, no, meni tosi nopeasti. Oletteko te katsomassa se uuden Arskan dokkari? Mä just aloittin katsoa eilen sitä. Mä en hirveästi Arnoldista tykkää. Niin kuin,
tai en ehkä ihan niin paljon. Se on ollut aika sika. Niin, vähän, niin, tai, joo, mutta siis kyllä mä itse asiassa Arnoldin sen elokuvan Pumping Iron, mä oon nähnyt joku 50 kertaa oikeasti. Mä katsoin sen Amerikassa koko ajan. Se mä sain hirveet treenifiilikset siitä. Ja se mulla oli Arnoldin kirja, sellainen 300-400 sivun, kun Arnoldin handbook kehorakennukseni. Sitä mä luin läpi ihan, niin kuin, sieltä tuli mun eka kehorakennustieto. Oliko Bodybuilding Enchilopia? Joo, just se. Kiitos. Joo. Tästä kun me puhuttiin. Joo, Mitä mä sanoin? Hymyilen toi. Tätä mä meinasin. Respect. Tällaista... Joo, ei parempaa noista voisi olla kyllä, sen mä sanon. Mulla on sama. Mä sanon aina, mä vien aamulla yleensä, toinen herää, niin mä vien kahvit, tai sitten jos mä herään myöhemmin, niin mulle tuodaan kahvit niin kuin vuorotelle. Mun piti kysyä Timolta, kun noista henkisyysjutuista puhuttiin, silloin mä en nyt mene mihinkään henkisyyskeskusteluihin, vaan mä sattuin törmäämään, että hän onko tämä Jimmy Fallon show vai mikä tämmöinen, just näitä haastatteluohjelmia, niin oli haastattelussa Snoop Doggy ja Matthew McConaughey, niin ne on ruvennut nyt ilmeisesti yhteen hiileen tekee jotain show-hommaa kai. Matthew McConaugheyhan puhuu. Joo, ja mä tykkään Matthew McConaugheyista, koska se puhuu aika tosi sellaisia mentaalispiikkejä niin kuin tosi paljon tuolla. Mä vaan sanoin, mitä semmoinen niin kuin Snoop Dogg kuitenkin niin kuin räppi, tummaihonen ja sitten tollainen hillbilly niin kuin tekee hommia yhdessä, mutta kai se saa toimia. Niin kuin. No, mutta jos kompaste on tarpeeksi hyvä, niin silloin melkein toimii kaikki. Joo, ne molemmat kyllä. Onkin tosi huippuja, mä tykkään kyllä. Niin. Kyllä. Hyvä setti. Joo. Allan, saanko mä vähän paljastaa, mitä sä vähän kyselit? Ei. Eis vähän se. No go. Sitten kun se on tehty se päätös, niin sitten, mutta eikä... Sä oot tehnyt sen päätöksen jo. En ole. Allanilla on salaisuuksia ihmiset, kannattaa seurata Allan. Allan, kuule, oottakaa pari viikkoa vaan podcastin kuuntele, niin Allan laittaa haisemaan. Allan tekee jotain. Never say never sanovat. Nyt kannattaa seurata Allan ja IGS katsoa. Mä taidan osaa jo lukea rivien välistä juttuja, mistä tästä keskustellaan. Mulla tuli vähän semmoinen jännä kutin. Ikinä arvaa, mikä tämä juttu on. Hirveen hypeen. Mulla tuli, kun mä Allanin nyt tässä vähän seuraan, mutta tuli semmoinen jännä kutina Allanista. Että mä... Se on luultavasti ihan oikea ajatus. Mutta... Koska kyllä sen niin kuin... Kyllä se on huomannut nyt tässä sivussa vähän seuranneena. Niin... Mutta ihan asiassa kolmanteen vittu Allan on iso. On. Hyvä puhua mistään ääneen ennen kuin mitään. Ei. Mut vittu, kyllä mä sanon, että kyllä niinku... No. Vittu, sulla on makea kyllä. Mä katsoin sun ton tuplat edestä sen yhden kaverin kanssa, kenen kanssa olet meijärillä. Joo, sen kuvan. Joo. Hienosti erottuu oikeasti toisesta kädestä. Vitun makeasti tulee toi sun. No kiitos. Allanilla on aika siistin näköinen tilanne tällä hetkellä, kun sä et hirveämmin oleta, tai mitä sä puhut silloin, niin sun ei hirveästi tarvitse töitä. Tiedätkö, että sun niin kuin business pyörii sillä, että sä niin kuin pystyt ottaa aikaa itsellesi tosi kiinnostaa aikaa. Niin, että sä voit ottaa aikaa itsellesi, se pitää vapaa viikkoja, mitä ikinä. Ja siis sun treenit kulkee kivasti ja nautit elämässä, käyt koko ajan sun leffassa sun tyttären kanssa. Joo, ja niin kuin, näyttäisi siis, olevan tosi niin kuin hyvä meininki siellä. Mutta siis aina, siis... Elämä on siitä hassu asia. Olen 42 vuotta sitä nyt katsonut, enkä vieläkään tiedä mistään mitään. Mutta näitä pieniä tiedätkö, sellaisia asioita, mitä voi laittaa raksin ruutuun, että hei, ehkä asia onkin näin. Elämä on siitä kummallinen asia, että vaikka sinulla olisi asiat kuinka hyvin, niin jotenkin jossain vaiheessa sinä, siis tämä naamataulu tässä ja toi naamataulu tuossa ja tuossa, järjestää itselleen ei ongelmatilanteita, mutta haasteita. Tai ja, murheita tai semmoisia. Niitä jotain. Murheita tai elämän haasteita, sellaisia asioita. Niin vaikka nyt kaikki voisi näyttää, että oh my god, kaikki on ihan jeppis peppis, mutta meillä kaikilla on niin kuin näitä omia juttuja, mitä ei välttämättä sitten näy Facebookissa, mutta tarvitseeko mun mielestä kyllä. Sinne niin Facebookiin kyllä. Niitä laittaa? Mieluummin sitten laittaa se happy face ja sanoo ihmisille, että hei, smile. Mutta joo, kyllä, noin suurin piirtein kun sanot, niin asiathan on tosi lungisti. Ja jos niin kuin tolleen rupeaa kategorioimaan asioita, niin ei voisi paremmin mennäkään. Suomessa kelitkin kunnossa nyt, eikö se ole?
On. Joo, 23 joo. astetta oli tämän. Joo. Asiasta kymmenentä, tota, niin, tai ei tarvitse olla asiasta kymmenentäkään, mutta mua naurattaa, kun nyt on pari tuommoista, niin yksi oli randomi ja sitten oli yksi tuttu. Mä mietin tässä näin, että pitäisikö mun satana ottaa sellainen haaste, että jossain podcast-jaksossa, niin mä oon niin saatana iso kokoinen vittu tässä ruudun kohdalla, että hyvä, kun mä näen ollenkaan, kun mulle tuli vastaan tuossa viikonloppuna, ihan random tyyppi, tuli junasta ulos, se oli iltaa, ja tota, niin sitten mä olin silleen, että vittu, here we go again, sieltä tuli niin kuin, että puhu Brasiliasta, sitten mä olin, nyt tulee podcast-juttu, ihan varmasti, kun mä kävelen tästä ohi, se jätkä kääntyi sen Mimmin kanssa. Ei vittu, tää on muuten tää jätkä, tää vittu möykky vai mikä tää oli, tää tekee tän testotimon kanssa podcastin, vittu tää on kyllä asia, ja sit oli silleen, mut sä oot kyllä niin kuin luonnostaan paljon pienemmän näköinen kuin siellä podcast-ruudussa. Mä olin silleen, ei vittu, kehtaat niin kuin heittää. Oi vittu, voiko podarille pahempaa juttua sanoa? Niin, no, nimenomaan. Sä oot silleen, että sä oot vähän pienentynyt viime näkemässä, tai sit oot sä laihtunut. Niin, oot sä hoikka. Niin, se vittu on niin kuin podarille paskimmat juttu, mitä voit sanoa. Se on vähän kuin sellaisessa miehelle, vittu sulla on pieni kuulu. Joo. Mä oon, mutta ehkä me pärjätään sekas. Mm. Joo. Kyllä. Ai jumala. Kuinka usein te juttelette teidän vanhemmille? Mä käyn mun vanhempien luona mun tyttären kanssa aina viikonloppuisin mun tytär. Pari kertaa kuussa? Mä oon... Mitä? Niin pari kertaa kuussa tai jotain? Vai miten? Ei, kun joka viikonloppu. Ei joka viikko, okei. Okay. Mä sanoisin, että jos 4 viikonlopusta kuukaudessa, niin ainakin 3 kertaa. Mä oon lähes päivittäin, no en nyt ole niin aktiivisesti, mutta normaalisti mä lähes päivittäin niin kuin äidin kanssa puhelimitse yhteyksissä ja aina välillä nähdään. Ja sitten tota, niin, faijan kanssa ruvennut nyt olemaan aktiivisemmin yhteyksissä tuossa noin. Ja tota, tänään itse asiassa faija pyysi mua syömäänkin, mutta mä en päässyt lähteä. Mulla ei ehkä se oli syynä tietyllä tavalla, kun... Nämä matkat tästä niin kuin järven päästä julkisilla, niin kun faijakin pyysi mua ainakin jumboa tota, niin syömään ja tälleen näin, niin sanoin sitten faijalle ihan suoraan, että tota, ei tänään, että täytyy, että tällä viikolla onnistuisi varmasti joku muu päivä, mutta noin niin kuin julkisilla toi liikkuminen. Kun soitteletko vaikka sun faijan kanssa? Joo, soittelen, joo, ollaan me niin kuin... Ollaan me yhteydessä. Seuraatko faijan somessa? Katsoitko sinun storya? Joo, seuraa. Ja sitten viimeksi me oltiin faijan kanssa. Mulla tytär oli mukana, oltiin jumbossa. Itse asiassa käytiin silloin syömässä kanssa. Niin sitten siellä tuli myös joku random tyyppi höpöttää. Mä olin faijalla vaan, vittu, tämä oikeasti alkaa vähän ahistaa, kun ei tuntuu, että ei oikein saa enää silleen olla rauhassa. Oho, siitä tuli ihan karmea julkis. Joo, siis... Ei siis, mulle tulee... Harvoin kukaan tulee sanoa mitään. Sä oot vähän pelottava, ihan oikeesti. Onko? No mä muistan, kun mä näin sut eka, mä olin silleen, Allaju, tossa on Allaju Jokinen. No, niin, okei, me oltu, siis mä olin varmaan tosi nuorikin silloin, joku 18, mutta niin kuin, se oli, en mä tiedä, sä oot vähän jännittävä tyyppi, tiedätkö? Varsinkin kun mä tiesin vähän, kuka sä oot silloin, tiedätkö? Niin siinä oli vähän silloin, niin kuin, että... Nyt kun sä tiedät ja tunnet, niin kyllä sä tiedät. Niin, nyt mä tiedän, että tunne paremmin toki, mutta siis silloin mä niin. Vähän olin kuullut tarinoita alla niistä, tiedätkö? Niin, niin oli mä silleen vähän se, holy fuck, niin kuin, että... Niin, mutta se voi olla, että mä en ole mikään maailman sosiaalisin tyyppi. Eli kun... Ehkä mä sanoin, että sä oot vaikeammin lähestyttävä kuin Tuomo esimerkiksi. Joo, mä luulen näin, koska tosiaan, että jos minä ja Tuomo lähdetään tuosta istuu Helsingin kylälle, niin ei mulle tule ketään puhumaan mitään. Mutta Tuomolle varmaan tulee joku sanoa, että hei, moikka. Tuo välillä se on välillä vitun ahdistava. Mä muistan yhden kerran, kun mä oon ollut, miettikään, silloin mä tein somejuttuja, joo, mutta mä en ollut niin kuin pinnalla noissa niin kuin sosiaalisessa mediassa, niin mä menin Jyväskylässä käymään. Mä olin kaupassa vaateliikkeessä New Yorker, silloin kun se oli tosi niin kuin vasta tullut ja tosi suosittu, niin sieltä tuli yhtäkkiä yksi jätkä
ihan jostain puskista, onko se revitty siihen se jätkä jostain, ihan, niin kuin, ihan random äijästä, se oli, moro, mitä ukko, alkaa juttelemaan mulle, ihan kuin me oltaisiin tunnettu toisemme moniin vuosiin, se tiesi musta tyyliä kaiken, sitten mä olin ihan silleen, niin kuin, että vittu tää on ahistavaa niin kuin oikeasti, että toi ihan jätkä, niin kuin, ihan kuin se tuntisi mut silleen, että no mitäs sul muuta, sitten alkoi kysellä jotain henkilökohtaisiakin, jotain juttuja tyyliin silleen, että mä olin vähän silleen, että vittu, sä oot nyt jo vähän liian pelottava, niin kuin, että lähde menee oikeesti, niin kuin. Niin, että mulla tulee no. Kans, siis Suomessa toki tuli tosi paljon, mä oon aika helposti lähestyttävä, esimerkiksi jotain, kun mä tapasin Mellun just, ja mä olin jossain järven päässä, niin jengiä juoksi, ne näki mut jostain toisaalta puolelta jotain semmoista puistoa, ne juoksi jengit, ja että se niinku, Mellu vaan katsoi, mitä, tai Mellun kavereita, kun ne tapasi mut ekan kerran, niin sit siinä... Odottakaa kaverit, mä häntä kyltin täältä äkkiä. Niin sit sieltä tuli yhtäkkiä ihmisiä vaan, hei saanko ottaa kuvaa, sä teet huippua ja vittu mä oon seurannut sua, teetkö kaikkea tällaisia. Ja kaikki meillä ollut kaverit oli silleen, kuka vittu tää äijä on, niin kuin teetkö, että pitäisikö mun tuntea tää jostain, teetkö. Että kyllä sitä tuli silloin Suomessa, mutta se on hauska juttu tässä se, että sitä tulee nyt vähän täällä. Ei ihan samalla tavalla, koska mut sillain, että niin kuin Brasiliassa ollaan paljon avoimpia, kun Suomessa sä näet joku sun kaverin vähän matkan päässä, sä katsot maahan nopeasti, tiedätkö, että on kaikki semmoisia outoja, vittu sua ahistavia, suomalaiset on vähän hiljaisempi, mutta täällä niin kuin sun täytyy sanoa vastaan tulijalle, bom dia, jos on aamu, jos sä kävelee samalla kadulla vastaan, sä et niin kuin vaan kävele ohi, ei se sitä tähän Suomessa täällä sä et tee, sitten sun täytyy tervehtiä melkein jokaista semmoista niin kuin vastaan tulijaa tyylillä, niin täällä nyt kun mä oon ollut, käynyt eri saleilla treenaamassa kilpailussa, mä oon tehnyt se subatoni, mä oon jaannut tuolla juustohampurilaisia ilmaiseksi, tehnyt kaikkia tyhmiä juttuja ja ollut esillä täälläkin jo, niin kyllä kun mä menen keskustaan, niin sieltä tulee, tiedätkö, hei, gringo, tiedätkö, kun mä oon vielä muutenkin erinäköinen lihaksikas tatuoitu, puhun hassua Portugalia, minä puhun suomi tulee, tiedätkö, puhun tälleen siellä, niin olen siellä tosi helposti muistiin jäävä henkilö, niin heti sitten jos joku semmoinen vaikka, hei, mä muistan tämän tyypin, tiedätkö, niin niitä tulee tosi paljon. Mutta kyllä susta näkee, kun mä katsoin sun storiakin, niitä kisojen jälkeen niitä storia, mitä sä teit, ja kun sä olit sen kisakaverin kanssa siinä, laittelit sitä paitaa ja tälleen näin, niin kyllä siinäkin niin kun näki sen sun ulosannin, vaikka sä et niin kuin puhu suomea, kun sä puhut englantia siinä hetkessä ja tälleen, sulla on se sun ulkoinen hapitus on niin positiivista, kun katsoo sun someekin, niin sulla on koko ajan sellainen hymyilet ja tiedät sä semmoinen, ja se on jännä, että niin kuin jo pelkkä hymy niin on niin tarttuvaa, että ihminen kun näkee vaikka toisen, että se hymyilee, tai silmät on vaikka niin kuin vähänkään auki, niin kun mä näytän välillä sellaiselta, niin kuin Mimmi sanoi tänään, että sanoi mulle, että sulla vissiin joku tavara taas kierroksessa, että sulla oli viimeksi, kun sulla oli yksi tavara kierroksessa, niin sulla oli ilme koko aika täällä. Mullakin tulee piilu tuolla, kato, mä vihaan tätä. Tämä on ainut asia, mun keus, mitä mä vittu vihaan heti mun peniksen koon jälkeen. Se on niin valtava se maho, mikä on. Mutta siis tämä on toinen asia. Siis mulla on pillu tuohon. Se on ihan hirveän näköinen. Ja, sano mulle, että sä näytät, että voit sä tuohon mulle opettaa, että vittu sä näytät vähän pelottavalta. Sanoit, mä muistan, kun sulla oli joku aine, oli tuossa viimeksi kanssa käytössä. Sitten kun sä lopettit sen, sun tuli normaali naama takaisin, se Tuomon naama. Mutta sit kun sulla on sellainen Clint Eastwoodin ilme. Mutta Tuomo, siinä videossa, kun sä just sanoit, että mä leikkasin sitä paitaa, niin mähän siis vitsailin koko päivän, kun mä olin ihan vittu täyteen ja tankattu hiilari, mulla oli energiaa. Mutta nyt kun ei ole, tiedätkö, on kisadietillä tälleen, niin en mä ole semmoinen. Mä en melu puhu mulle, mä vaan välillä niin kuin jätän vastaamatta. Niin kuin, en mä kyllä vaan, mä huomasin tuossa, mä tiedän sen, että sä teit sitä niin kuin, ne duunijuttuja tässä ennen kuin aloitettiin tämä lähetys. Mutta mä huomasin, kun mä juttelin sulla, sulla ei sanonut vittu mitään kontaktia. Sulla ei niin kuin mennä saada mitään kontaktia. Sä olet niin kuin ihan, vittu, sä olet ihan tietysti siellä jossain omissa spaceissa. Joo, mutta Tuomo, mä oon just herännyt, mä tulin aamukardioon, mä kävin suihkusten ruoan. Mä oon ihan niin kuin, siis... Joo, mutta eikö tietysti, kun ei ole nähnyt tota puolta, niin kuin tiedät sä, Timosta. Joo. Se oli niin outoa, tiedät sä. Timohan sanoi mulle, että Tuomo, syö sä vittu sitä ruokaa vaan siellä nyt, vittu, mä keskityn tähän mun juttuun. Mä sapkasin siinä. Haluan kysyä kysymyksen Timolle. No? Paljon sä teit kardioa tuossa dietin aikana? Tosi paljon.
tosi paljon. No, mä vastaan täysin. Mä kerron kaiken. Eli syy, miksi mä teen tämän, mä aluksi vähän perustelen, niin mä en liiku tästä tuolit mihinkään. Siis mä en tee kotitöitä, juuri meillä on taloudenhoitaja täällä, kun tekee pyykit, se muut siivoo. Et mä makaan ja istun ja syön vaan kaiken mun ajan. Eli mun kulutus on nolla askelta, tiedätkö, käytännössä. Ja sen takia sitten tietysti salitreenin lisäksi mun täytyy saada askelia. Sun täytyy saada askelia joka päivä mun mielestä. Niin sen takia mä teen aika paljon. Mä teen off-seasonilla, rakennuskaarella, mä teen 20 tai 30 minuuttia. Mutta sitä ennen mä oon tehnyt joka päivä niin kuin vatsoja. 30-45 minuuttia vatsaliaksi. Ja ihan sillä niin kuin, tiedätkö, saattaa olla kuin 40 sarjaa siinä mun aamut. Päivän aamutreeni, sit kardio. Ja nyt kisadietillä mä oon tehnyt 90 minuuttia, eli mä teen joku 30-45 minuuttia vatsoja, 90 minuuttia kardio ja siitä aamupalavasta. Ja sit mulla on ollut välillä poseeraustunti, joku 10-15 minuuttia poseerauksia läpi ennen sitä vatsalihastreeniä. Okei. Okay. Oli vautelias. Mä tykkään siis kardiossa, ja nyt mä ajattelin, mä hyppään ketoa sille, ja mä aloitan sille, että mä teen aamulla ja illalla mä teen 12 tunnin välein kardion ja mä treenaan about joka toinen päivä lihasmassaa sen niiden kardioiden välissä D-hyttiin. Joo. Et mä treenaan hirveän paljon saleilla. Siis niinku, mä treenaan vaan kaikista vähiten ajallisesti painojen kanssa kaikista, ketä mä tunnen kehorakentajia. Mä treenaan about 3 treeniä viikkoa normaalisti. Mä ja treenaan kans. Se on joku 45-60 minuuttia. Jalkatreeni on yleensä 60 minuuttia. Rintahauis on joku 40 minuuttia allekin välillä joskus. Ojentaja olkapää joku 40 minuuttia, 45. Siinä on aika paljon eri liikkeitä, mä tein kohautuksia kanssa. Ja selkäreeni aika lailla se 50 minuuttia. Et 3 treeniviikkoa neljäkosella keskimäärin. Mä tein niin joka toinen päivä. Joskus mä saatan tehdä 2 päivää, mä saan pitää 2 päivän lepoa. Mutta yleensä se on joka toinen päivä. Mä treenaan joka ikinen päivä. Nice. Yksi syy, minkä takia mä myös treenaan vain joka toinen päivä, niin aika on rahaa. Jos mulla ei mene energiaa siihen työhön, sen salitreeniin, mä eksitän töitä, eli mulla on joka toinen päivä sellainen työpäivä, että mä teen kardiot sun muut, ja sitten mä istun töissä 9 asti illalla, ja sitten Netflix-jaksoja nukkumaan. Niin kuin. Mutta joo. Mulla itsellä menee niin perille, mä teen kans 3 kertaa nykyään viikkoa, mä teen nytte, mä tein pitkää, mä tein noit yksijakoisella olevia ohjelmia ja sit mä muunsin itse asiassa treenaan just noit ohjelmia niinku kahta ohjelmaa, mitä mä en ole vielä laittanut myyntiin tai silleen, niin treenaan näillä ohjelmilla, käsitreeniohjelma on aivan niin vitun sairas, että niinku oikeasti sit kestää se palautuminen parhaimmillaan 5 päivää. Aina kun Tuomo kanssa jutellut, niin aina sä aloittaa sille, ei vittu mun kädet on paska, kun mä oon tehnyt mun käsitreenit. Joo, mä oletan, että sun kädet pitää olla ylittää. Mulla oli 54-set offilla, ja sä oot about saman painoinen, niin se oli siis pumpissa 54, se oli ihan sairas, mä katsoin itsekin, mä vaan näytin, meillä oli katso vittu mikä möykky, se oli järkyttävä kokoinen, mutta ei siinä erottunut mitään, se oli vaan pallo. Koitapa saada, kun 5-4 on 5-5, se on aika hauska fiikki. Kyllä mä siis yritän tässä, että käsi on tarkoitus hommakki koko, mutta kyllä mä sanoin, että kun mä aloitin tämän Tom Blatsi jalkakyykky niin kuin haastehomman uudelleen, ja sitten on vittu, mä näin, tulee aivan vittuukaan. Siis toi Blatsin jalkaohjelmasta, kun mä tein oman, vielä vähän brutaalimman siitä, niin ei pysty treenaamaan ihan samanlaisia treenejä joka viikko. Tai mä huomasin, niin kuin, että mä en ollut viikon aikanakaan vielä palautunut täysin mun edeltävän viikon jalkatreenistä. Älä paljasta sitä ohjelmaa, kerro pikkusen, koska mä tiedän millainen tuon platsin jalkareeni setti on, että se on vittu 20 kyykkyä. Mä ajattelin, että haluaisin lähteä tekemään jotain tuollaista mun kisojen jälkeen. Mä tekisin niin kyykkychallengea ja haluaisin vähän haastaa sinne. Mä rakastan kyykkäämistä. Se on vaan kaikissa semmoinen niin kuin miehekkään liike. Mä laitan kypärän päähän, tiedätkö? Mä mietin, että mä kyykkään niin pitkään lähteä tajuun. Ja sen takia mä laitan kypärän päähän, koska mä rakastan sitä fiilistä, kun sä vatkaat ja mietit, että nyt ei muuten tule yhtä, tiedätkö? Ja sit sä vaan niin kuin kaikille vitun voimalla pistät sen viimeisen, tulee vielä pakkotoistoilla. Niin se on vaan sellainen niin, niin sairaan siisti fiilis, niin mä haluaisin lähteä tekemään semmoista kyykkychallengea tämän kisakauden jälkeen.
Mut siis kun tää on niinku, mä sanon, että mä dikkaan, mä rakastan jalkatreenejä, mä vihasin iten. Mä tykkään, se on yksi sellainen, mistä mä tykkään varmaan kaikkein eniten. Mutta se, että totani, täällä offilla, kun on ollut nyt tällaisella välioffilla kirjaimellisesti, niin vittu, kun se alaselän paine on niin järkyttävä, ja sit kun on niin vitunmoiset massat, niin sit kyykkäämisestä ei meinaa tulla hevo helvettiikään, kun on tottunut se, että oikeasti sä pääset sinne lattiaan, että se vittu persekirjaimellisesti koskettaa sinne ass to grass. Mut on opettanut aikanaan voimannostajat kyykkäämään, niin mä oon ollut aina se, että ass to grass kyykkääjä. No Tuomo, niin, Tuomo, sun paino on noussut niin paljon nyt hiilaressu muusta, sun täytyy elää siinä syväkyykyssä. Mä oon joku 10 minuuttia vähintäänkin päivässä syväkyykkyasennossa. Ihan silleen, niin kuin, että mä menen minuutiksi syväkyykkyyn, mä pompin siinä, mä nousin ylös, ravistelen jalkoja, mä takas syväkyykkyyn, pompin siinä, mä tunnustelen, missä semmoinen niin kireys tuntuu. Mulla on sun perse aina kantapäihin siis. Se on tavallaan semmoinen myös, että se herättää kroppa aika paljon, kun veri lähtee virtaan, mutta sä huomaat, että sä teet pari minuuttia kyykkyä, niin tai oot sen venytyksen, että sun veri vaan lähtee virtaan, sä oot siitä hirveästi energiaa, se on kuin kofeinipommi tyyliin. Niin teet sitä vaan, niin nuo ongelmat lähtee pois. Joo. Mun täytyy sanoa, että mä en kyykkää enää yhtään. Mä en ole ikinä tykännyt kyykkää. Se ei ole ikinä ollut mulle. Niin kuin sen vähän, mitä minä olen jalkojani treenannut, niin mä tykkäsin, silloin kun mä tein yritin tehdä kondista lavalle 2016 jotain, niin mä tykkäsin siitä haasteesta. Tai siis siitä, että kuinka niin kuin paljon sille pitää antaa, että tulee niin sanotusti onnistunut treeni. Mutta en mä kyllä tykkää siitä. Se on niin henkisesti kuluttavaa, että Eikö sä ole, mitä mä oon sulla seurannut, eikö sulla ole sille, että sä oot tykännyt tehdä niin kuin prässiä ja hakkia? Onko ne ollut vähän semmosia? Joo, kyllä. Joo, ei, kyllä. Eikä se prässikään oikein. Siinäkin se on vähän, mä en tykkää siitä asennosta. Et hakki on sellainen kiva, kun siinä mennään sitä samaa liikettä. Plato on oikein tehdä sitä väärin, niin se on ihan jees. Kyllä. No. Mutta silti tällaiset niin kuin moninivelliikkeet on itselle tosi haastavia, koska minkälaista painetta ei oikein voi kehoon ottaa, siis sellaista painetta, minkä se oikeasti siis on, niin kuin hyvä suorittaminen tarvitsisi. Ja sitten taas keuhkot loppuu kerta kaikkiaan kesken. Että jos ruvetaan tekemään vähän kovempaa, niin keuhkot loppuu. Mä voin sanoa, mä tein toissapäivänä jalat. Ja jalkatreenin jälkeen on kaikkein vittumaisen lähteä ajaa fillarilla. Vittu se on perseestä. Se, että varsinkin jos on mennyt oikeasti pakaroille se treeni istussa sen saatanan satulan päällä, niin tuntuu koko vittu porais sua hanuri koko aika. Niin, mä voin sanoa, että mun treenin, niin kun tämän voin silleen spoilaa se treenissä, niin hirvein niin kun liikesarja se, että sä teet takareiden koukistajia maaten ja sä oikeasti teet niitä valettelematta semmoinen 16 sarjaa, niin vittu, on niin paskana ne reidet, että sitten se on vielä kiva, kun mä käyn vielä treenaan tuollaiselle satanen ketjusalilla, mistä mä todella aion vaihtaa ihan kunnon tuollaiselle niin kuin kolistelusalille, niin siellä on kyllä semmoinen fitness-sali, niin alhaalla on kaikki tällaiset niin kuin laitteet, ja ylhäällä on sitten kaikki tämmöiset vapaat painot, niin se on kiva lähteä sitten sieltä alhaalta, kun siellä on, ja ylhäällä on vielä kaikki pukkarit, niin se on kiva lähteä sen jälkeen, kun sä oot ajanut ne jalat vittu ihan loppuun, niin lähteä kömpiin niitä satanan portaat ylös. Niin, jumalauta. Mä vihaan jalkareineja siis tietillä, kun varsinkin kun on semmoinen heikko olo, tiedätkö, että sulla on heikottaa seistä. Ja sitten sulla tulisi niinku ajatuksen se, että nyt mun niskaan laitetaan painoa ja mun pitää mennä alas ja ylös, kun mua on niinku vituttaa tämä seisominen, jota on mulla niin heikko olo, tiedätkö? Niin se jalkareento ihan niinku, siis mä oon joka ikinen jalkareeni nyt tän oikeastaan niinku viimeiset 4-5 viikkoa, niin mä oon siirtänyt päivällä eteenpäin. Mä en oo uskaltanut mennä. Mä vaan en halua mennä reenaan, mä lepään tänään vielä. Mä pelkään sitä niin paljon. Ihan oikeesti. Mut sit aina kun mä teen, niin mä onneksi teen sit kans kovaa. Et se, että mä lepäsin ja keräilin itteni vuorokauden, niin se on ehkä sit ollut se
tekevä, niin kuin semmoinen, että okei, sit, ja sen mä en ole tehnyt jalkareina myöskään yksin, että mä oon pakottanut melun aina salille, vaikkei siitä ja treenaa, että mä sanon, mä tarvin varmistaa, ja sun täytyy pakottaa mut jalkareini läpi ja huutaa mulle, niin kuin, että tota. Mulla on nuo omat jalkareinit, ne on tosi lepsuja, ne on tosi helppo tehdä, ja silleen, että täytyy käyttää vähän erikoistekniikkaa sen takia, koska ei sitten saa laitettua kuormaa, niin joudutaan hidastaa ja pysäyttää. Miten sä sitten, kerro vähän, mitä erikoistekniikoita sitten käytät, jos sun tällaista ongelmaa? Ihan tällaista normaalia, eli siis kun ei pysty kuormaa käyttämään, niin sitten mennään hidaksi 5 sekunnin alas laskut ja pysäytyksestä ylös esimerkiksi. Tai sitten tehdään toistepäin, että mennään vähän normaalisti, mennään alas ja pysäytyksestä sitten 5 sekuntia työnnetään kelkkaa ylöspäin esimerkiksi. Okei, tuota mä en ole ikinä tehnyt, että mä niin kuin hitaasti työntän. Mä aina työnnän voimalla, en impulsiivisesti, mutta mä lähden puristain ja sitten voimaa mukaan. Ja just noita stoppeja mä tein, että mä aina, jos mä teen backdeckin, niin stop, ja sitten lähdetään sieltä, tiedätkö, ja hitaasti. Et just tolleen mä yleensä niin kuin se, saan vaan kaikista parhaimmat tuntumaan. Sille, se on... Ei kuormaa tarvitse juuri hirveän isosti. Joo. Pääsee niin kuin sillä puolella. Ja joskus mä teen sitä niin kuin aika isolla kuormalla, mä saatan tehdä 4-5 ehkä 16 plus sit 2 pakkotoista, että saattaa tulla 4 omaa ja 2 avustettua, mutta kun ne on tämmöisiä hitaita ne toistot, se koko toisto saattaa kestää 8 sekuntia alas, yksi puristuspito ja taas, että se saattaa kestää 10 sekuntia se yksi toisto, niin jos mä teen 4 plus 2, niin se on nopeasti jo niin kuin minuutin sarja, on vaikka minuutin toisto on tosi vähän, että se ei välttämättä tarvitse sitä hirveä toistomäärää, koska se laatu siinä itse toistossa on ihan erilainen. Niin on, ja mä siis mun, tietysti kehonrakennusta voi suorittaa monella eri tavalla. Kyllä, siis ei niin, ole yhtä oikeaa, nimenomaan. Sitä, kyllä. Voi suorittaa, mutta tämänhetkisen omaan terveydentilaan ja niin kuin ehkä ikäänikin, niin mä sovellan enemmän sellaista tekemistä, että mä en läheskään aina laske toistoja. Ja sitten mä en myöskään kiinnitä hirveästi painoihin niin kuin huomiota. Mä kiinnitän paljon enemmän huomiota siihen, että musta tuntuu sitten, kun mä lopetan, että aha, okei, no nyt tää lihas on oikeasti kyllä tällä liikkeellä saatu done. Ja esimerkiksi se voi vaihdella tosi paljon. Eli siis sillä tavalla, jos tehdään vaikka tosi simppeliä sivuolkapäitä esimerkiksi. Se voi olla oikeasti sellaista, että mä lähden 10 kilosta ja naputtelen sitten ylöspäin vaikka 12,5, 15, 17,5. Ja ne saattaa olla tosi vaihtelevia ne, niin kuin ne toistomäärät. Mä voin paukuttaa sillä 10 kilolla ensin niin kauan, kun alkaa tuntua, että hetkinen, nythän nämä oikeasti on aika hapettuneet. Sitten mä heitän hantterit veke, sniidun verran taukoa, sitten vaan sen verran, kun taas menee. Ja vaikka sitten isompiakin, tiedätkö silleen, että tulee vaikka se 8. Joo. Eikä, joo. Mä en, se on harvinaista, että mä niin kuin kiinnitän hirveästi huomiota siihen itse toistoihin, vaan ehkä enemmän just siihen, että sitten kun mä oikeasti lopetan, sillä mitä, tai no on sillä jotain merkitystä, mutta ei hirveästi merkitystä siitä, että esimerkiksi koko mut sarjaa mä teen. Mä vaan teen sen lihaksen siihen liikkeeseen, se liike, joo, miten se on sivuhartiaan, niin mä teen sen niin kauan kuin se on loppu. Ja sitten mä siirryn seuraavaan. Mulla on just toi päinvastainen sillä, että mä sanotaan nyt vaikka ne sivuolkapäät, vaikka esimerkkinä pidetään se sama 17,5, 10, 12,5, niin mä en todellakaan tekisi sille 10, kun 16, sitten taas 12,5, 16, ehkä 15 kiloa, mä tekisin 12, ja sitten tulee se 17,5, ja sitten mä paukutan sen D-hittinä negatiivisen failureen, avustetaan paino ylös, mä jarrutan sitten vielä alas avustaa, niin kun mä pistän niin kun kaiken silloin, jos, joo. Nostin käteni kyllä. Mutta ainahan kato, asiat voi tehdä mahdollisimman vaikeaksi. Eli jos sulla on se 10 kiloa, ja me puhutaan vaikka näistä 5 sekunnin nostoista, tai miksei jopa 10 sekunnin nostoista, tai näistä 5 sekunnin alaslaskuista. Eli ei heitellä niitä hantteleita, vaan oikeasti tehdään lihakselta. Niin kyllä, no mutta niin kuin mä sanoin, että se on oma tapani suorittaa. Kyllä, kyllä, kyllä. Siis, ja siis näitä metodejahan voidaan vaikka alkaa luetteleekin sun mitä hassuja FST-metodeja ja sun muita cluster-sarjoja on esimerkiksi, että sä teet vaikka, cluster vaikka on ollut semmoinen, että sä teet yhden sarjan, sanotaan vaikka kulmasotutangolla,
sarja ykkönen on silleen, että sulla on 8-12 toistoa. Sä otat semmoisen painon, missä 8-12. Mm. Sitten lepäät, alkaa toka sarja. Sitten teet 14, lasket tango maahan, lepäät 15 sekkaa. Teet 14, lasket tango maahan, lepäät 15 sekkaa. Teet 14 ja pyörität sitä niin pitkään, onko se vaan, että sä et vaan hapota sitä, vaan sä vaan annat semmoista pientä ärsykettä ja sä jatkat sillä. Se on tosi hyvä tapa myöskin esimerkiksi niin kuin luoda intensiteetti, jos yrität treenaa yksi ja sulla jotain, joka ottaa pakko toistua tai tällä, jossa, niin tuo on hyvä tyyli tavallaan tehdä tavallaan vähemmän sarjoja, mutta yksi sarja vähän kovempaa. Joo, itsellä on, volyymi on kiva käyttää, koska siis kun käyttää sellaista suhteellisen hyvää volyymia, niin ei tarvitse tosiaan kuormaa ja sitten tavallaan saa sen pumpin. Mä siis treenaan volyymiä ainoasperjana yksin. Mutta aina, kun mä saan Mellun mukaan, koska Mellukin on D-hyt-treener, se on käynyt se koulu ja kaiken läpi, niin aina kun Mellu tulee vaan treenauttaa, niin se on D-hytti. Se ei suostu mitään muuta volyymiä. Mellu ei ikinä tehnyt yhtäkään treenityylivolyymiä, se on aina vaan D-hytti. Se on niin kuin, mutta jos mä reenan yksin, niin mä alan pilluille heti. Mä olin silleen, että en mä ala tekemään mitään vittu droppeita, en mä tee niin intensiivisesti, niin siinä mä kanssa saatan tehdä jotain yhtä liikettä, vaikka 5 sarjaa, tiedät sä, ja pumppailen vaan niin kuin menemään, että ei edes välttämättä fireet, silloin se useasti se menee, mä vaan saatan just polttaa blunttia siinä samalla, paukuttaa vähän musiikkia ja olla ilman paitaa, tiedät sä, vähän semmoista niin kuin tavallaan omaa terapiaa, että silloin kun niitä harvoja treenejä tulee tehty yksin, niin se mun treenaminen on aina ja mä paukutan musiikkia ja se on niin kuin, pidän tavallaan hauskaa siinä treenatessa. Mun tekeminen on just aika lailla siis se on tosi sellaista ei-systemaattista, tosi fiiliksen mukaan, ja enemmän on sellainen niinku fiilis, että tää on niinku, vitsi, mä en olisi missään muualla kuin just tässä ja nyt. Joo, mulla on liikkeet todella tarkkaan valittu, mulla on tietyt liikkeet, mitä mä teen. Ja mä tiedän, mä oon valinnut liikkeet just sen mukaan, mitä mä haluan, että mun fysiikka muuttuu. Mä en todellakaan vaiha niin kuin treeniliikkeitä paljon keskenään, vaan mulla on tietyt liikkeet, mikä mä tiedän, että on paras liike tähän kohtaan lihasta, ja mä tarvitsen tuohon ton verran, tietysti. Mulla on niin kuin esimerkiksi latissimuksella, mulla on 2 eri konetta, mä teen niin abduktoria tälleen, ja sitten mä teen supistus tälleen päin niin pullover-koneessa, ja 2 eristävää liikettä. Joskus saadaan tehdä vielä köysilläkin, että sä vaan pumpatekseni sitä latsia, koska mä yritän saada sitä selkää leveyttä. Se on nyt toiminut, jos katsoin mun kisakuvia, niin se mun selkä oli leveä. Se oli ennen tosi kapea, nykyään se on mun vahvimpi. Et mä oon just esimerkiksi noi liikkeet tosi, mä oon tosi anaali, että mä en vaihan niitä. Se on niin kuin tosi harvoin tulee mitään vaihdettua. Aina sitä samaa, kun jengi aina sanoo, pitää vaihtaa treeniohjelma tai tällä. Mä sanoin, no sit sä vähän niin kuin muutut koko ajan vähän eri suuntaan. Mulla on tosi tarkka visio. Millaiseksi mä haluan, että mun keho kehittyy, ja sitten on ne liikkeet, tietysti, sellainen. Niin, mä en ole analysoinut niin kuin tolla tavalla omaa kehoani, että mihin. Sitähän tarvitsisi joka puolella sitä lihaa lisää, sillä lailla. Mä oon piirtänyt, tietysti, mun kehoa, tietysti, niin kuin ottanut poseerauksen, ja mä oon piirtänyt, mä sanoin, että mä haluan tonne ton verran, toi on hyvä, tietysti, että mä oon oikeasti katsonut tosi tarkkaan, että okei, räätälilihassa ei näy tarpeeksi hyvin, niin pitää ottaa yksi vapaa-painoliike tonne, että mä saan sen poseerauksessa näkyy paremmin, ja nyt mulla on isompina prioriteettina mun pakaran kasvattaminen, pikkusen takareita ja pohkeisiin kanssa, että se on niinku se heikoin lenkki tällä hetkellä selvästi, että se pitäisi seuraavaksi rakentaa. Kuinka paljon pohjassa poseerausharjoituksia tuonne kisa? Mulla on itse asiassa poseerausvalmentaja. Ai ja vitsi, siis sulla oli yksi tosi makea liike, oliko tämä joku tällainen amorin nuoli, se oli tosi makea näkö. Siis tykkäsit se, koska mä keksin sen itse jossain, että mä tein niin semmoisen, mä seisoin semmoisessa asennossa. Se jäi mieleen, se oli aika okei, makea. No kun mä mietin, että mä ehkä haluaisin yhdistää sen mun rutiiniin nyt seuraavien kisoihin. No kun mä keksin sen ihan itse, se oli niin täysin mun omaa, mä en ole ikinä nähnyt kenenkään tekemään sitä. Se oli kuitenkin niin kuin, siis, se oli poikkeava. Sen takia se varmaan ei ollut täydellinen. Siinä videossa mä muistan sen. Ja vähän horjahdin. Niin mä horjahdin, että se ei ollut vielä, niin kuin ne linjat ei ollut täydellisiä. Jos mä saisin sen niin kuin harjoiteltua, niin se voisi olla semmoinen aika siisti. Tekisi vähän omia juttuja ja semmoisia nimikkoliikkeitä. Se jäi mieleen. Kiitos. Mä päätin sen nyt, että mulla on torstai. mulla on torstai poseeraustreenit mun valmentajan kanssa, niin mä olin sellainen, hei nyt täytyy tehdä muutoksia. Nyt aletaan tehdä. Se oli makea näköinen, koska se jäi mieleen. Joo.
Okay. Jää mieleen, kun tiedät, niin kuin, että jos niin kuin näkee jotain hyvin poikkeavaa, koska yleensä sellaiset tietynlaiset asiat ihmiset tekee rutiininomaisesti, ne on vähän samannäköisiä, vaikkei nyt samanlaisia, mutta vähän samannäköisiä, mutta sitten jos taas otetaan jotain niin kuin hyvin poikkeavaa, kun se Tai Greenin robottitanssi esimerkiksi, niin se oli hyvin poikkeavaa, se oli niin onnistuneen näköistä ja sellaista, ja sitten niin kuin tämä liike tässä, niin se oli sellainen, että herätti, että fuck, mikä toi oli? Joo. Mä haluun poseeraa silleen, että mä näytän ammattilaiselta, tiedätkö, mun ajatukseni, mä, niin kuin se mun valmentajalle sanoi, että mä haluun, kun mä menen sinne lavalle, ja sitten kun siellä on seuraavissa kisossa niin kuin ihan vitusti jengiä, se on kaikki Brasilian parhaimmat, tulee ympäri Brasiliaa lentää noihin kisoihin, sitten kun on pro-qualifiereet, että siellä on, niin kuin, siellä on oikeasti se kova taso porukka, niin mä haluun, kun mä oon siellä linjastossa, niin mä oon, tiedätkö, niin kuin ready for war, tiedätkö, mä seisoin siinä, kun toiset vähän lepäilee ja tälleen, ja vähän silleen, mä oon koko ajan ihan semmoisessa, niin kuin, ihan täydellisessä liikkeessä siinä, että se ei yhtään niin kuin, ole semmoista horjahtelevaa tai ladata, vaan ihan sellainen, niin kuin liikkuu vaan, se koko ajan sä pysyt, sä et vaan, niin kuin, se poseeraus, se asento, se status, se ei vaan katoa, sä oot siinä vaan niin kuin patsas, sä et tärise, sulla on niin kova se kunto siinä, tiedätkö, ja sä oot siinä rennosti, mukavasti ja oot vaan, ja muut alkaa väsymään, kun vertailut tulee, niin se vaan pysyy ja pysyy ja pysyy. Niin sitä nyt koittaa treenaa. Se kehittyy tosi nopeasti, se poseerauskunto. Se on ihan uskomaton, kuinka nopeasti se on kehittynyt. Mutta siihen tasoon, mihin mä haluan päästä, niin se vaatii vielä kyllä aikaa ja paljon paljon treeniä. Se pitää olla niin vielä päivittäistä, tiedätkö? Ja sitten niin tietillä väsittää, niin se on aika raskasta. Mutta sekin se silleen, että ajatellaan, että on kuitenkin kyse niin kuin motoriikan harjoittamisesta, niin toistoja tarvitaan 1000 mun mielestä, tai jopa niin kuin 10 000, jotta se tulee kuin vettä vaan. Eikö tuosta joku sanonta, sanoisi nyt, kun on joku mestari tai joku tällainen sanottu, että jos sä haluat olla niin kuin mestari jossain lajissa tai jossain asiassa, niin toistoa piti olla joku 10 000 vai 100 000? 100 000. 100 000 toistoa, niin sit sä saat niin kuin tavallaan tehtyä sen liikkeen siltä, kun sä näet ihan kuin sellaista. Joo. Kyllä. Mutta se on aika hurja määrä tietysti harjoitusta. No 100 000 tuplahuisposeerassa, 100 000. Niin, se on 100 000 käännöstä. Fuck! Mutta sitten taas toisaalta rupeaa miettimään, että kuinka monta kertaa sä oot tehnyt hauiskääntöä, että hauis on kasvanut, niin kyllä se 100 000 alkaa tulla käyntä. Kyllä ne on alkaa olla kyllä täynnä. Niin, että jos sä haluat olla isokätinen kodaaja, niin kyllä sä teet 100 000 hauiskääntöä. Kuinka monta kanaa sä turhan aikana syönyt yli 100 000? Niin. Monta kananmunaa, kyllä niitä yli 100 000. Niin, monta ampulia on mennyt yli 100 000. No siis ajattele, jos ajatellaan, toi absurdi, että ajatellaan, jos ajatellaan hetki, niin kuin koko roina raha, mitä sä olet itseesi laittanut, koko roina raha, niin mun täytyy sanoa, että tässä pyöreästi 20 vuoden aikana, niin yhden omakotitalon verran. Mä oon laskenut toi joskus kanssa. Mä sanoin, että mulla on mennyt, mutta mä oon laskenut sen, että jos sä teet pitkän kehorakennusuran, niin kyllä siinä hauiksi uppoo parit omakotitalot nopeasti. Jos miettii niin pro-liigaa ainakin, tiedätkö, paljon ammattilaisilla menee, niin mä oon joskus sen sillä laskenut, niin kuin, että huhhuh. Mutta en mä tiedä, ei niitä rahoja tältä mukaankaan saa. Että, ei tota, saa ja voisi aina huonomminkin käyttää. Niin, että varsinkin se on sun intohimo sun muut, mutta joo, kyllä toi, niin kuin, toi kuuri aihe on semmoinen, niin kuin, mitä mä niin kuin vihaan tässä lajissa. Mä haluaisin, että tietenkin, että ei olisi olemassa steroideja ja voisi niin kuin vaan naturaalia. En mä niin kuin nautis siitä, tiedät sä. On se mielenkiintoista, on se siisti olo testoissa, en mä sitä vittu sano, niin kuin se fiilis, kyllä te vittu tiedätte, että se on parempaa kuin paneminen, kun sulla on vittu 400 mg trembolone, 100 mg anaturille, tonni testoa päälle, sä treenaat vittu selkää, sä oot vittu jumala, sua ei vittu pystytä vittu mikään, saatana tulee Kratos vastaan, niin ei mitään hätää, tiedätkö, kyllä mä sen fiiliksen tiedän, tiedätkö, mut sit se kaikki piikittäminen, niin. Se jatkuva, jatkuva niin kuin säännöllistäminen, milloin sun pitää ottaa mitäkin, koko aika pelko, jokainen lyönti kerta on semmoinen, että tässä voi käydä vitun huonosti, tiedät sä. Jokainen lyöntikin on sellainen. Niin kuin, että... Rakkaat ystäväiseni, mikään tässä maailmassa ei ole ilmainen lounas. Aina. Mulla ei ole laskua vielä tullut, niin mä vaan mietin, että millainen se sitten kohta tulee, kun se itse iskee pöytään se
Ja mä oon syönyt tässä vitu melkein vuosikymmenen, niin kun, ja lasku ei vieläkään näy. Niin tota, sit kun se tulee, niin, niin, mä, niin riittääks mun rahat siihen? Sitä, ei tilata sitä laskua. Ei tilata sitä laskua. Joo, kellekään. Fuck that, se on tulevaisuuden Timon ongelma. Fuck that guy. Mut jos, niin, mut meitä on kato niin monen junaa. On ihmisiä, ketkä on niin, kuin, niin laskelmoivia ja niin järkeviä. Ja joskus se niin, laskelmointi ei vaan kannata, koska se alat ei vaan, siis liikaa. Mä en sanoa, että niin kuin kannattaako vai eikö, mutta nämä tällaiset ihmiset ei ikinä ota riskejä. Ehkä niiltä jää joku elämys elämättä, en tiedä. Mutta niin kuin, jos sellainen tosi laskelmoiva ihminen, niin haluaisi vaikka ostaa omakotitalon, mutta se ei vaan niin kuin uskalla ottaa sitä riskejä, että ottaa pankkiin lainaa, koska kuka lie 10 vuoden päästä korot voivat nousta tai 20 vuoden päästä. Mutta se ei ikinä pääse ostaa sitä omakotitaloa, vaikka hänellä olisi mahdollisuus ostaa ja lähteä vähän katsoa, että ehkä me tämä saadaankin. Mun aika viittaa. Ei kun mä sanon tässä, että mun broidi on tosi varovainen, se ei ota riskejä. Se on kyllä just omakotitalo ja pankkilaina kyllä, mutta niin mun veli on ollut aina semmoinen fiksu. Se aina miettii, hei, tässä voi käydä huonosti. Hei, tässä muuten kannattaa laittaa kypärä päähän. Mun broidi on aina fiksu, se ei ota riskejä, se ei riskeillä, se ei uhkapela yhtään. Mm-hmm. Niin kun, se on aina laskelmoiva ja tälleen. Ja mä oon ihan päinvastainen tästä. Että niin nyt kun me mietitään, että no katsotaan, nyt mä voin kertoa sitten, kun ollaan sen pelin loppupuolella, että miten meidän elämät erosti. Että kun toinen otti riskejä, sitten tuli tällaisen juttu ja toinen taas ei. Niin. Mutta sitten taas sellaiset ihmiset, jotka on taas liian laskelmoivia, vaikka ne saisikin tulosta aikaa, niin sitten niillä voikin jossain kohdassa niin kun osua se omaa nilkkaa, että se ei ole ollutkaan se laskelmointi, mitä välttämättä aina sitä parhainta, kun taas ne, mitkä menee oikeasti riskillä. Niin usein moni, ketkä menee riskillä, niin ne usein myös saa aika useasti sitä tulosta myös aikaan. Tai myös suuren tappion. Se on se ne, ketkä laskevat. Niin, niin. Ne ottaa sen varman päälle. Ne saa vähemmän, mutta ne saa joka tapauksessa. Ja mitä Timo tuossa äsken sanoi veljestänsä, niin minä hänen maalaille mitään seinille, mutta on hyvin todennäköistä, että vuosien roinaaminen jättää sinun jälkensä. En sano, että vuosia sinusta häviää pois, mutta viimeiset vuodet voivat olla erilaisia, viettää ne eri tavalla, miten sä olisit ilman roinaa ne viettänyt. Kyllä, niin varmasti. Kuolemasta, mutta niin kuin kuitenkin. En sitä epäilekään. Tuomo, me puhuttiin tässä just Tuomon kanssa, kun Allan tuli, niin tämä on yksi syy, minkä takia, tai ainut oikeastaan syy, minkä takia mä mieluummin haluaisin kilpailla klassikfysiikissa, koska silloin mä voisin olla joku 8 kuukautta vuodesta natuna, vaikka korvaushoitotestolla ja 20 yksikköä kasvua, ja sitten kisa dietille vaan laittaa, jos kisaisi vaikka kerran vuodessa, niin 4-3 kuukaudeksi kuurin päälle. Silloin pystyisi tehdä tälleen sitä hommaa. Niin kuin, et se on yksi syy, minkä takia mä just niinku mietin sitä, että se voisi olla ehkä kiva toi. Mutta sitten siinä on taas se, tai minkä takia, niin siinä on se painoraja, että sitten kun se painoraja alkaa olla saavutettu, tiedätkö, niin et saa enää kasvaa siitä. Mutta elämä on pelkkiä valintoja. Se on oikeasti, sun elämässä on ihan pelkästään sun valintoja. Se koostuu niistä sun valinnoista ja mitä ne tuo mukanaan. Eli se ihminen, ketä on kattonut bitcoinia, kun se tuli, että mikä paskaa. Ja se kaveri, ketä on siinä ajatellut, no vittu, ei, miksi en. Mä laitan tosta, mulla on 10 000 euroa rahaa, mä laitan tämän. 8000 euroa, mulle ei jää kyllä vittu tälle vuodelle paljon paskaakaan, mutta mä kiituttelen, mä otan sen riski. No, se toinen ukko, se ei saanut mitään. Mutta se, ketä laittoi 8 000 siihen kiinni, niin se sai ihan vitunmoisen omaisuuden, mutta sillä on mahdollisuuden menettää myöskin se, minkä se laittoi. Mutta se on niinku se, sun elämä on pelkästään vaan sun valintoja. Et jos vaikka nyt, jos sä haluat vaan vähän, niin sä annat vaan vähän. Se on vaan niin kuin näin. Tietysti tuurilla sit voi tapahtua erilaisia asioita, mutta jos nyt puhutaan niin kuin vaikka työn tekemisestä tai minkä tahansa sellaisen niin kuin kasvattamisesta elämässä, niin et jos sä annat vähän, sä saat vähän. Et jos sä annat ihan vitusti, niin kyllä sä joko saat ihan vitusti tai sitten sulla tulee mädä. Mutta mä ymmärrän Timonkin pointin tuossa kuurittelussa, koska mä oon
Mä en olisi ikinä itsestäni uskonut ihmisestä, joka oli täysin vastaan kaikkia hormoneja. Ja sitten niin, Tuomohan oli siis pitkän natun, olin. Mä treenasin 15 vuotta niin kuin natuna, kunnes mä niin kuin oikeasti, että mä rakensin niin kuin natunasta pihviä. Niin ja mä olin niin kielteinen, ja mä olin siinkin kohti, kun mä olin lähdössä niin kuin kuureihin. Mä olin silleen, että mä mietin, ei vittu. Ja mulle sanottiin vielä salilla, mulla oli natuna jo niin kuin kilpailavallekin jo ihan helvetin kova kunto. Ja mä katsoin niitä kuvia niin kuin vuosia takaperin. Mä katsoin, että miksi mä oon tossa kohdassa lähtenyt kuurittelemaan. Vittu, toi kunto oli niin järkyttävän magea ja kaikki. Niin kuin, tosi kireä ja kaikki. Ja silloin moni sanoi, että älä vittu lähde ottaa nyt mitään. Niin kuin. Ja sitten sille tielle lähdin, niin kyllä mäkin, niin kun, jos olisi tuommoinen vaihtoehto, että mun olisi mahdollisuus niin kun tehdä toi just, mitä Timo heitti tuossa niin kun kanssa, että ei tarvitsisi kuuritella niin paljon. Kyllä mä itsekin valitsisin sen tien mieluummin ja tälleen näin. On niin, niin huvittavaa. Niin kun... tiedätkö? Mutta hei, niin. Ihmiset rakkaat, kukaan ei väännä teidän kättä. Ei niin. Te ei haluatte niin, siis... olla sitä nimenomaan. Tai saada sitä. Niin kuin mä sanoin, mä rakastan sitä fiilistä, mä sitten sanoin tällä tavalla. Kukaan ei estä teitä lopettamasta, kukaan ei estä teitä vähentämästä, kukaan ei estä teitä tekemästä toisen. Elämä on valinta. No, mutta sen mä kyllä sanon, että on kyllä maksanut aika hyvin mulle kyllä tähän asti, tai se on ainakin maistunut se lounas nyt tähän asti syötynä aika hyvältä. Että... Joo, mutta siis kyllä. Noin se pitääkin olla. Mun mielestä siitä pitääkin saada siitä, kun sä elät riskillä tai teet asioita riskillä. Sun pitääkin saada. Silloin sä jotain teet siinä oikein. Sehän on sitä piffiä, mitä sä saat sieltä riskillä. Mutta henkisesti varautua siihen someday. Jep. Ja silloin kun se tulee, sä tiedätkö se, että no fuck it. Niin sit sä oot niinku henkisesti, hei, mut vittu. Kyllä mä oon siltä saanutkin. Että nyt ollaan sitä aallon pohjalla, nyt maksellaan niitä veroja, mutta vittu kyllä olen nauttinutkin tähän. Mm. Mutta itsekin mä oon huomannut nyt, kun on mennyt vähän pienemmällä määrällä, niin on taas huomannut sen, että kroppaattaa, kun mä oon käynyt sen kantapään kautta, mä oon tehnyt niitä virheitä kuurittelun aikana, mä oon saanut paskaa itselleni kehoa ja oon saanut korjailla niitä ja kaikkea. Niin, kyllä nyt on, niin kun on tehnyt ihan eri tavalla, niin on myös ihan erilainen reenata ja tälleinen ja ihan erilainen olotila ja mielikin on paljon paremmassa balanssissa, kun miettii oikeasti, kun menee tässä vuosia takaperin, millaista niin kun määrää sitä oikeasti itseänsä tykitteli. Vaikka olikin ihan järkyttävän, kaikki ihan törkeän kirjas kunnossa kaikki, mutta pää ei ollut missään tapauksessa missään hyvässä kunnossa. Ja mä sain siitä palautetta niin paljon, mä sain mun vanhemmilta, sukulaisilta. Muistan, kun kummipojankin synttereillä kävi, ja mulla oli ihan hirveä, kun ne oli sen rippijuhlat, mulla oli hirveät kuurit päällä, ja otettiin joku yhteiskuva. Ja sanoin suoraan, mä en halua tuota yhteiskuvaa sun kanssa sosiaaliseen mediaan. Niin tietyllä tavalla me puhutaan addiktiosta. Mä en tunne yhtäkään addiktia, ketä, no ei sillä, että mä tuntisin addiktia, mä en tunne yhtäkään, että mä oon kuvitella se yhtään sellaista ihmistä huumeaddiktia, ketä sanoisi, että, tai on lähtenyt silleen, että mä oon ottanut vaan tämän verran ja mä oon koko ajan pysynyt tässä yhdessä ja samassa. Mm. On sama juttu kuin jos me ruvetaan ottaa sit lääkkeitä. Mä en yhtäkään sellaista roinaajaa tunne, ketä olisi pysynyt fiksuna siinä yhdessä tai kahdessa testosteroniampullissa per viikko. Joka ikinen on vetänyt ne kauheat mällisysteemit ja vetänyt perse edellä itsensä puuhun ja kokeillut sen, koska sen aina tulee ihmiselle se ajatus, että vittu jos mä lisään, niin vittu tää tulee vaan enemmän, mä oon paremmassa kunnossa. Nälkä kasvaa syödessä, joka ikisellä meissä. Mutta loppujen lopuksi, mehän tuhotaan meidän reseptoreita, kun me käytetään tätä tavaraa. Aina pitäisi olla niitä taukoja, aina pitäisi olla akropan, niin jopa niin kuin tällaisia vanhoja jukkoja kuin minä, niin voi saada pienemmillä määrillä asioita aikaiseksi, mutta myös mun korvieni välissä on se sama ukko, ketä on sössynyt niin monta kertaa niin kuin asioita sillä, että pannaan vähän lisää, vähän lisää, vähän lisää. Ja se on siellä pysyvästi. Se on forever and ever. Se on aina niin kuin sillä tavalla,
mä tiedostan nyt tietysti niin kuin kokeneempana vanhempana riskit paremmin ja tiedostan vähän niitä rajoja paremmin, mutta ei se sano, että se ajatus olisi sen hävinnyt, että fuck, pannaas pari lisää. Kyllä. Mä oon tuota kasvua lätkinyt nyt, niin kuin tätsä kun farma kasvuu, niin ihan niin kuin kahdella kädellä. Se on tota... Mulla on joskus silloin, no mulla oli hyvä niin kuin kanava, mistä mä sain sitä. Mä sain sitä tosi edukkaasti ja se oli suomalaista kasvua. Mä sain sitä niin kuin ihan apteekin kasvua ja se oli niin kuin aikuisten oikeasti. Se maksoi tyyliin vittu 1,5 euroa. Joo. Niin, mä ostin sitä aina niin kuin aika riskisti ja sitten mä lätkin sitä ihan niin kuin, mä testasin, että mitäs vitsiä tapahtuu. Mulla oli sit useampia tuhansia yksiköitä jääkaapissa. Mä testasin, mitä tapahtuu. Mä räpyttelen tästä vaikka 25 yksikköä päivä. Aivan mieletön paine tuli ja mä en vaan pystynyt, että mä niin kuin alisöin niin kuin siihen, mitä mä olisin voinut tietysti rakentaa yli niin kuin käydä. Niin, että mä vaan niin kuin, mä kirrasin ja aivan mieletön paine. Ja silloin oli, toki oli muitakin lääkkeitä mukana, mutta oli aivan sama, mitä mä söin. Siis aivan niin kuin sama. Sillä ei ollut mitään väliä, söis mä hampurilaisen, söis mä pizzan vai söis mä korvapuustaja vai söis mä... Mutta olit sä offikunnassa kumminkin, että sulla oli paino yli 100 niin kuin kiloa vai olit sä koska kisakirjassa kunnossa... Mä en ole kisakirja mä en ole ikinä. Okay. Meistä täytyy muistaa se, että mä en ole ikinä kilpailu kehorakennuksesta. Mutta sanotaan... Mä tiedän kyllä ton, koska mä sanon näin, että mulki on tässä ollut mennyt parikymmentä yksikköä sitä päivästä, että sä farmakasvun. Niin, mutta siis se on niin kuin... Sä oot niin järkyttävän paineen. Mutta en mä pysty syödä niin kuin vapaasti. Kyllä se tässä vaiheessa, niin kuin, mä oon niin varma insuliiniherkkä kuitenkin sit alaisissa rasvoissa tai tälleen, että se, kyllä se tarttuu. Mutta mä voin kuvitella sen, että jos mä olisin offilla ja mulla olisi tämmönen setti päällä, mikä nytten, tiedätkö, ja ei, olisi vähän niin kuin rasvaa enemmän, tiedätkö, niin pystyisi syödä ihan helvetistä, eikä se enää tarttu sit tietyn pisteen läpi, että se vaan turvottaisi lihasta ja tajuttomasti. Niin, se on siis, ihan makea kokemus. Mä en ole vaan ikinä laittanut offilla, tiedätkö, tälleen kasvuun. No siis mä en yhtään katsonut, mitä mä söin. Mä söin valehtelematta niin kuin kaiken sen, ja mä söin vaan silloin, kun mulla oli nälkä. Eli ei siis mitään sellaista niin kuin bulkkaamista tai diettaamista. Mä söin, mitä mun teki mieli, ja mä söin silloin, kun mulla oli nälkä. Niin kun katsoo niitä vaikka kuvia ennen kuin mulla meni rintalihas paskaksi, mulla on 2015 otettu kesällä otettu kuvia esimerkiksi jostain reeniltä, niin se ukko on aivan sairaan paineisen näköinen. Ja mä vedin vittu valehtelemaan, että joka ikinä yö pakkasesta muijan tekemiä herkkuja. Mä istuin, heräsin yhdeltä, mä saatoin vetää 4 korvapuustia tai puolikkaan kakuun tai jotain tällaista. Ja sitten niin kuin normaalisti mä söin sen, mitä pullavaa, makaronilaatikkoa. No ihan, ei ollut minkäänlaista merkitystä. Mä vaan tsiikasin, että proteiini tulee tarpeeksi. Mä join sitä. Ja mä sanon tähän. Mulla oli vähän toi sama. Otettu mun pakko sanoa, että mä munhahdan, kun mä olin pilves. Ja tota, mullahan oli tämä, mä oon puhunut siitä aikaisemmassa podcastissa, että kun tämän vuoden alussa mä tein sellaisen muutoksen, että tota, no okei, mulla oli kilperoisen vajatoiminta, mä oon käyttänyt luonnonlääkkeitä siihen, että se on välillä ollut sen niinku viiterajojen alapuolessa, välillä se on alle sen rajan, että niinku, et vaikka mä oon sitä niin yrittänyt niinku luontaisesti lisätä, niin tota, ollut sitä vajatoimintaa, niin nyt mä otin lääkityksen siihen, niinku, että se pysyy normaalissa tasossa. Ja sitten samaan aikaan mä lopetin kaiken sokerin syömisen. Keho lähti toimimaan ihan luokattoman hyvin. Et jotenkin se sokeri ja insuliini pitää mua tosi lihavana. Ja miksi mä tiedän, että tämä sokerin jättäminen, eikä pelkästään se, on koska mä söin joka ikinen ilta 4 triplajuista hampurilaista mäkkäristä. Ja se oli niin kuin mun 5 tai 6 ateria. Et mulla oli siis kaloreita jossain 5 tonnista tyyliin. Ja mä rasva vaan lähti. Siis oikeesti lähti vaan. Ja... Niin, mä tiedän, mitä se tarkoittaa. Se, kun se aineenvaihdunta lähtee vaan niinku futaamaan, tiedätkö, joskus. Aivan. Se on ihan käsittämätön, kun se lähtee vaan. Mutta sä oot niin lääkkeessä, tiedätkö, että tota, eihän toi ole niinku normaalisti mitenkään mahdollista. Mun mielestä Marko Savolainen kanssa sanoi. Että... Ei mulla ollut silloin, kun mulla oli vaan siis Bolde ja Testo. Niitä oli molempia kuin 600. Mulla on kyllä ollut sitten, mulla on ollut aika riskistä silloin, kun toi efekti on tullut aikaiseksi, niin mulla on aika riskistä. Okei. Mutta siis mä vaan sanon, että mun keho vaan on joku juttu siinä on, tiedätkö, että
se reagoi jotenkin tosi herkästi niin kuin insuliiniin ja hiilihydraattiin. Et jos mä syön kilon riisiä, musta tulee ihan vitun pyörästä. Katso niitä mun ekoi kisoi täällä, mä olin läski siellä kuitenkin, mutta siis mä tankkasin 3000 grammaa hiilaria siihen kisaan. Vittu mä olin iso. Ja ihmiset pelkäs oikeasti, tää on tosi tärkeää. Siellä oli yksi sellainen ensikertalainen ja se näki, mutta se meni ihan paskaksi, kun se näki mut, ja sitten se meni pyyssä valmentaja kysyä, että missä sarjassa hän mä kisaan, koska jos mä kisaan samassa sarjassa, hän ei suostu mennä mun kanssa lavalle, koska se katsoi mun, sillä oli niin tosi pienet kädet, se oli semmoinen keurakentä, jolla ei ole kädet lähtenyt kasvamaan, ja mulla oli joku 52 senttiset tykit, tiedätkö, siinä vieressä. Niin, se oli ihan paska, se huuli alkoi väpäyttää, ja se alkoi itkeä, tiedätkö, kyyneliä, sitten valmentaja valtti sen päästäkin, nyt rauhoitu, että on tullut sun sarjaan, ja saatan, että tämä on lihasshow, miten sä kuvittelet, mihin vittu sä oot tulossa, tiedätkö, se niin ihan mullekin voi olla lihaksi kuin sillä, mutta se oli aika kilpailumielinen. Joo, mutta siis pointtina vaan se, että toi insuliinituotanto jotenkin, mulla on jotenkin tosi herkkää. Sen takia mä mietin tätä ketoosikokeilua nyt, että katsotaan, vetäisikö se mut sitten tosi kireeksi. Hyvä herrasväki. Kello on 10, mun pitää lähteä. Mulla on sama, pitäisi aika pikkuhiljaa lähteä. Oli tosi ihana keskustella teidän kanssanne, vaikka tulinkin myöhässä. Mä sanoin sen, että mä kysyin siitä, että milloin te juttelitte teidän vanhempien kanssa. Keskeytitte, mutta silloin vitu homot. Niin mä just silloin, kun mä kysyin sen, niin mä tajusin, että mun pitää soittaa mun faijalle. Tiedätkö, mä en ole jutellut sen kanssa. Ne oli just ollut eteläreissulla automatkalla kuukauden kiertänyt sun muuta. Mä en ole kisojen jälkeen soittanut. Että menen soittamaan isälleni tästä siis seuraavaksi. Oikein mukavaa keskustelua. Mutta Timo, se on tosi, niin kuin, vaikka sä joskus et huomaisi olla huomaavainen tai sä olisit vähän huonokäytöksinen, ajattelematon, mutta parhainta on se, että se ajatus tulee sulle, että fuck. Että sä tiedostaa. Ja fuck, mä vähän oon käyttäytynyt nyt huonosti, että se on parhainta, koska on sellaisia ihmisiä, jotka ei sit niinku sitä moniaa ja sit ne ei ikinä niinku tavallaan tajua, että no mitäs sulla nyt oikeasti kuuluu, ai vitsi, sulla on nyt oikeasti mennyt vähän huonosti, että mä oon ollut vähän itsekeskeinen, mä oon pahoillani. Tämä on jollekin vastuusta, että kyllä se ajatus on kuitenkin, se lähtee. Vaikka se tulee vähän myöhässä ja se ei ole just siihen hetkeen sopiva, mutta se ajatus on tärkeä. Mutta hei, kiitokset. Tämä oli tosi tärkeä. Vittu, mä laitan tätä jakson nimeksi joku Estro Timo vs. Trembolonen tai jotain, kun tämä on tämmöistä itkemistä ollut nyt. Mutta siis tämä oli tosi jees. Kiitos, mä tarvitsin tätä itse. Tämä auto on tosi paljon ollut vähän kaikkea. Niin eipä mitään, pidetään mieli positiivisena. Katsellaan Tuomon kanssa, otetaan ehkä loppuviikosta. Joku päivä. Palaamme asti. Jees, kiitoksia. Hei. Mä kerron vielä Timolle, että mä kerron nopein, niin mulla oli itsellään se, kun sä puhuit just tuosta insuliiniherkkyydestä sun muusta, niin silloin kun mulla meni kasvuun, mä en lyönyt tosiaan, mä löin 4-6 yksikköä aina välillä, niin mulla meni siinä rinnalla, meneekö mulla anavaari vielä, ja sitten mä en muista, otinkohan mä jossain kohti, mä aloin lyömään triple treeniä. Sitten mä lopetin sen kasvun, mä jatkoin triple treenillä anavaari ja sitten mulla oli enantaatti testo. Niin mullahan kävi se, että kun mä löin oikeasti, mulla oli siihen aikaan oli sellaista kuin titanin triple treeniä. Ne oli 1,5 milliampeja ampuleja ja siinä oli sitä tavaraa itsessään. No, mutta siinä ei ollut sitä tavaraa itsessään, oliko siinä 150 milligrammaa. Niin siis mähän löin sitä, mä löin viikkoa kohden varmaan melkein grammaa. Ja mähän mullahan oli niin kuin, mä pystyin syömään aivan järkyttäviä määriä. Siis mä muistan, kun mentiin friendin kanssa, mä söin ihan järkyttävän puuroannoksen ja kaikki ennen treeniä, mä mentiin ulkotreenin radalle. Ja mä olin vielä ollut edeltävänä iltana, mä olin ollut dokaamassa, mulla oli ihan hirveä krapula. Me käytiin ulkotreenin radalla treenaamassa, käytiin kuvaamassa treenivideo. Sitten siitä me lähdettiin suoraan Burger Kingiin. Ja mähän meinasin ottaa siellä Burger Kingin se raivarit, kun mun dipit unohdettiin. Ja mähän sain, kun ne näki, kun vittu, se oli isokokoinen kaveri. Mä olin 110 kiloinen kireä lihaa. Mä näytin oikeasti sellaiselta 120 kiloiselta mörssäriltä. Mä tuun sinne. Sitten mä odotan niitä tippeistä, mä sanoin sille brändille, että vittu kysy niistä tippeistä tai tälleen. Sitten se kävi, sit se tyyppi tulee ja sieltä, että mä annan tästä vähän extra dippiä, että sori, että on myöhästyminen ja
mä annan tästä sulle muutaman tällaisen setelin, että sä saat nyt näillä ilmaisia aterioita. Mä olin, että vittu, tämähän on ihan helvetin hyvä. Mulla oli varmaan kaksi ateriaa siinä, semmoista isoa Burger Kingin, mä en muista mikä, Whopper, siihen aikaan se Whopper oli aika iso burgeri. Kaksi Whopper-ateriaa, ja sitten mulla oli joku juustohamppari-ateria. Siinä kohti mulla oli, mä en sitä juustohamppari-ateriaa, niin sitä mä en jaksanut syödä, mutta vittu siis se syöminen, mä pystyn syömään ihan kaikkea, siis ihan kaikkea paskaa, siis mä vaan kiristyin. Ja mä olin oikeasti silloin, mä olin tosi kovassa kunnossa, silloinhan monihan sanoi sitä, että kun katsoin vanhoja 2018, se on peilisaliposeeraus, missä Ana on kommentoimassa, niin siinähän kaverit sanoi, että vittu, jos olisit mennyt kilpailemaan, varmaan olisi varma pro-kortti tullut. Siis se kireys ja se kropan rakenne ja kaikki, vittu, siis kaikki niin kuin kirjaimellisesti osui niin kuin kohille. Et siihenhän mä oon tähdännyt, että no, olihan mä viime kesänä, mä olin vielä kovemmassa kunnossa kuin silloin. Mulla oli tossa vähän tommonen fiilis, kun mä olin noissa viime kisoissa, ja se mulla oli kaikki öljyt ja värit päällä, mä katsoin itteeni peilistä, ja mä käännyin sivulle, ja mun pakaras vaan näkyy säikeitä, kyljet, kaikki näkyy. Ja silloin mä katsoin itteeni silleen, että wow, että nyt näyttää aika hyvällä, tiedätkö? Että se mä olin ekaan kertaa silleen tosi tyytyväinen, se oli siisti mennä lavalle, tiedätkö? Että okei, nyt näyttää jo aika hyvälle. Että se oli tosi mahtava fiilis. Koska mä oon tosi useasti ollut silleen, että olen tyytyväinen mun kuntoon, kun mä oon nyt kisaamaan. Että vähän jotain aina jää nestettä tai ylispillannut tai mitä ikinä. Sen ylispillaaminen tapahtuu mulle yleensä, mä syön liikaa. Mutta niin nyt oli mut semmoinen. Sori, kun mä höpötän tähän väliin ja keskeyttelen. Mutta siis se oli makea, kun mä katsoin sitä sun storya, kun sä siellä hississ. Mä meinasinkin siihen, niin kuin, että kuuluisi, että hissi, kun aina kaikilla on se hissiposeilla. Vittu, se oli makea, kun äijä otti sen tykiä esille, siis aivan jäätävä, että se oli, nyt näyttää kyllä hyvältä, vittu, ja se oli niin, sit tuli niin, tietysti, tuli semmoinen niin kuin oma fiilis, tietysti, kun on ollut, niin kuin, tietysti, kun sä oot, tietysti, siinä oikein, tietysti, siinä ihan törkeässä tikkikunnossa, sit sä peili edes silleen, vittu, jos sä hissis, tietysti, valot osuu kohille ja kaikkea. Siis kaikista paras on se fiilis, tiedät sä. Kun sä näet jotain asiaa sun kehossa, mitä sä et ole ikinä ennen nähnyt, sä katsot sun ojentaa ja sä näkyy jotain ihan säikeitä, mitä sä oot ikinä silleen, että wow. Niin kun sä oot silleen, tiedätkö sä, kun tulee tämmönen ilme, kun sä katsot silleen, että sä oot pelästynyt oikein. Mut tuli itteni äijästä, tietenkin äijä oli vittu hyvä, kun sä oot silleen, kiikatkaa nyt näkyy hyvin, vittu. Se oli niin, että sit tuli niin helvetin hyvä fiilis. Joo. Oli se hyvin syöty kisojen jälkeen, se on nestettä sinne. Kisojen jälkeen, että ihan, siis mä just treenasin tuossa kisojen jälkeen seuraavan päivän, mä olin syönyt ihan vitusti. Mä pumppasin koko yläkropan treenin läpi ja mä olin ihan vaan katoin, mä vaan nauroin, että ei vittu tää on niinku, tiedätkö, se oli niin luokattu, että se mulla oli kisavärit vielä päällä ja nesteet heitteille, että sun muut. Mm. Ihan ylipumppi, tiedätkö, ihan sanoi, että hyvä, kun pystyy edes liikkuun. Nää kattova itseään. Kyllä, kyllä. Ja vitu niin kuin oudolle kyllä. On toi keurakäydys kyllä hassulla. Tää on parasta mun mielestä just tässä kisakaudelle, että tapahtuu kaikkea. Mutta kyllä. Eipä mitään. Ehdottomasti. Mutta hei, me soittaa faijalas. Jees, kiitoksia kaikille. Ollaan koodissa. Jees, moro. Yes, moro.